Joo. No niin, hyvä. No niin, start the game already. My name is Jenks, Detective Inspector Frederick Jenks, and I've been assigned to a last-minute investigation into the death of Kate Vine, a PhD student found drowned at midnight last Friday in a lake in the woods on the outskirts of the tiny village of Edenton. I have until first thing tomorrow morning to decide whether her death was a simple accident or whether this was murder. Kate Vine appeared to the world to be a bright, confident, fun-loving PhD student with everything to live for. However, a history of depression and alcoholism revealed in her medical records suggests that in reality, she had become adept at hiding behind a mask. A lab report indicating a high level of alcohol in her blood, along with the late hour of her death and a lack of witnesses, makes a strong case that this was suicide. But the verdict overlooked some curious details. Why was her driving license found on the opposite side of the lake in which she drowned? Also, there were traces of morphine in Kate's system. Where did she get it? Kate was known to be a free spirit with a nihilistic love of danger, which may, in part, have something to do with a business course called Atlas, which Kate had joined and which she had been attending on the night of her death. Based in a large, stately home on the outskirts of the village, the exclusive Atlas is run by father and son team, Paul and Ryan Rand. Both were interviewed following Kate's death, but neither claimed to have seen Kate after the meeting, and both were understandably eager to distance themselves and Atlas from the tragedy. This isn't the first time that Atlas has been investigated. Atlas and their questionable methods, which many have suggested border on mind control. Ryan is married to Rebecca, landlady of Edenton's village pub, the George and Dragon. As yet, she hasn't been interviewed, though it's likely Kate visited the pub on more than one occasion. One of Kate's friends was Emma Bowman, who lives at Eden Lodge on the road leading out of Edenton village. Emma was also doing a PhD at the same university, but didn't attend Atlas. Interviewed after Kate's death, Emma seemed shocked and upset, insisting she hadn't seen Kate that night. However, it turned out her boyfriend had. Simon Thompson met Emma at university. After completing his degree around 18 months ago, he went to work at a shop in the neighbouring village. He started at the Atlas course a few months ago. Simon insisted that he didn't see Kate after the meeting, but the sergeant interviewing him noted he seemed oddly unmoved by her death, which makes him the first person I want to see tonight. It's time for some answers. Joo, saisiko nää äänet vähän hiljemmalle? Okay. Tässä sitten nämä äänet on ihan tälleen, mutta toi oli ihan vitun kova. Welcome to Endon Village. Click the arrow to move around the village. If you see the magnifying glass, try your investigate button to see Jenks investigate. Elävää. Pick the inventory icon to see your collected items, which includes both psychical objects and information Jenk has collected. If you are at location where you think you can use psychical item, try to use the icon. Okei. Selvä. Ei muuta kuin bubistit pitää ihan päätä eteen viinaa. Kyllä, tää kuulee kun saatana humina ihan pitun kovalaksi niinku tässä pelissä. Vesesti. Aha. Me ei päästä sinne. Katsotaan mitä nää tekee. Gate driving license was found on gate bank of the lake near gate body. Which piece of tape attached? Niin, siinä on teipin pala. Mä veikkaan, että tolla me ei päästä. No ei varmaan joo. Saturday day morning. Soivasti karttamis voi liikkua. Click a pin or move left and right with controller. Yep. Better do in spots of investigation around edge lock you can. Mikäs tää on? Okei. Tää optionssi on tässä aika... Se ei mitään muuta kuin tää ambient music volume. Kaikki muu kuuluu ihan pitun kovalla. Interest. No mennään sit vaikka tonne.
toi vetiminen vaan jututtaa niitä Atlaksen tyyppejä, jos se perkele Rebekka olisi siellä, kun eikö ne ollut... Missä täällä on? Onko täällä Atlas jossain niin tuolla? Have to come back later, I think. Onko ne himoissaan, kun siellä niiden himat oli kans siinä jossain kadulla? Sinne ei ainakaan pääse. Heidän lotkesi. Eikö toi Paul... Joo, mä säädin tossa ton aikana, niin mä vähän ohjelin. Tuo Paul tai Ryan oli ton Rebekan kanssa naimisissa, jompikumpi vissiin. Se oli, ainakin joku oli se jonkun sen kaverin poikaystävä. Niin siis, mutta tuo Rebekka oli naimisissa jommankumman noit Braddien kanssa. Ei täällä ei mitään muuta. What? Very trusting, leaving a bike unlocked. Looks like homebrew equipment. Ah, this might come in handy. Jaa. Tää vaan pöllii tos ruumesselin tuolta. Selvä. Jee, me saatiin Box of Bottles. Siellä oli vain Miguelia. Okei. Okay. Tuolla voi varmaan sitten mennä johonkin sisälle ehkä. Täällä on joku kotona. Is it Simon? Yeah. Detective Inspector Jenks. I'm investigating an incident in the village. Could I come in and ask you a few questions, please? Yeah. Thank you. Tää oli sen poikaystävä, sen kaveri. Jep, kyllä. We can just go through here if you want. Emma's working in the front room. Hi. This is Inspector James. Jenks. What's all this about? There was a death in the village. Kate Vine, I believe you both knew her. Yeah. Do you need to speak to both of us? I'll just speak to Simon first, if that's okay. Just come through. Is it okay in here? Oh, this'll be fine, yeah. Do you want anything? Water? No, I won't be long. Okay. Okei. Mä olisin, että mun pitää tehdä semmonen taktinen juttu, kun tää mikseristä laittaa täältä ääniä vähän vitusti hiljemmalle. Tossa on varmaan hyvä. Noin. You first interviewed. First pick an item you want to ask about, then click ask to see Jenks ask about it. When you have heard the reply, you see summary of what was said, the box of the bottom. Hyvä. Pick an item you already asked about, so the summary replies beneath. Now click any reply to add it. You can add 2 replies at a time. Now you can start looking for contradictions. Find 2 contradictions replies and add them to the contradiction box. If they go green, sit back and watch Jenks interrogate you. Kai se kannattaa aika näyttää tuota driving lisenssiä sitten ehkä kai. Oh. Niin, hetkinen, mitäs mä nyt just luki tossa, että mitäs ask about this? Did you know whether Kate had lost this or not? No. No, I don't think so. I've never seen it before. Joo. Kysytään... Kate wants dead. Kysytään eikä polkupyörä. Which is the bike outside? Oh, that's my cousin's. He lent me it. I need to buy a new lock for it, though. So it's your bike at the moment? Yeah. There's no bus service to speak of around here, so it's really the only way to get around. When was the last time you saw Kate Vine? So last Friday's meeting, I think. Did you see her after the meeting? No. How long have you known Kate? That would be when we started Atlas.
3 months ago. Did you socialise outside Atlas? No. How would you describe her? What sort of person was she? Well, she's talented. She was full of life, you know? Sharp, quite sharp. Would you say she had any emotional problems? Her mood could change. And, well, there was the drinking problem. When did you become aware of that? Well, she would come drunk to meetings sometimes. She would reek of the stuff. I mean, everyone knew, but nobody really said anything. So, tell me a bit about Atlas. Oh, it's just a business management training program for postgrads. And you started this after you left college? Yeah. And it's on every Friday? Yeah, well, my group isn't doing it this Friday, but one of the groups is. Okay, thanks. Kysytään screwdriverista. It isn't worth asking Simon about the screw. Aha, selvä. I noticed a lot of bottles outside. Are they yours? Yeah, I make homebrew. For yourself? Well, no, I give it out to my friends and stuff. I tried selling it at first, but I didn't have any takers, except for James over at Farmhouse. I used to trade it to him for herbs and stuff. Do you see James a lot? Oh, herpejä. No, not really. Minkälaisia herpsejä on? Simon homebrew. Okei. Simon. Tätähän niinku voi vetää tän Contradiction will appear here and here. Se vissiin, kun sä oot kysynyt, niin siinä tulee jotain vaan. Niin, onks nää niinku sit jotain, jos tulee Niin, jotain ristiriitaisuuksia, niin... Kato vaikka toi vaan bicycle tai joku, mistä sä oot kysynyt. Näkyykö siinä, mitä tekstiä sit lukee? Ei näköjään. Bike belongs Simon cousin. Next way that the bike belongs his cousin. Simon said the bike is only way to get to the park. Okei. Mitä nää nyt niinku... En mä tiedä. Ois varmaan pitänyt lukea. Kai se Selviää jo varmaan tossa. Se selviää sitten jossain kohtaa jo. Ai niitähän voi laittaa, niitä on 2 mitä voi laittaa niinku vaan tonne. Thank you. Probably be back later. Don't worry, it's only a few questions. Yeah. When was the last time you saw Kate Vine? It was last Thursday in the college library. I saw her and we chatted for a bit. She seemed her usual self. What was her usual self? Oh, just Kate being Kate. You know, a bit wild. Wild? In what way wild? Oh, she just used to question everything, you know. Have arguments with the lecturers, things like that. What else? Kate had a drink problem. How noticeable was that? Well, it wasn't at first, but as the year went on, she'd be drunk in the afternoon. But I think she cut down, you know, towards the end of college and when she started her PhD. Mukava kämppii tää näyttely ainakin tuolla tuolla investigatorilla. Did you know whether Kate had lost this or not? I don't know, but I don't think so. Okay. Whose is the bike outside? Oh, it's Simon's cousin's. He uses it to get to work. You know the lock's broken. Oh, I know, I keep telling him to fix it. Ja miksei tosta voi kysellä? What's the stack of bottles outside? Oh, that's all Simon's stuff. You better ask him. I don't know. Joo. Have you ever tried Simon's homebrew? Me? No. I don't like beer. I only drink wine. I can't stand spirits either. Aha. Simon explained that he makes homebrew. Okay.
Näistä on mitä meinaa? Mä en itse asiassa varma, mitä Contradiction meinaa. No niinku vastaväite, ristiriita. Niin ristiriita, mä meinasin, että onko se niinku ristiriita. Eli tossa niinku näistä pitää niinku löytää ristiriitaisuuksia. Kiistäminen, vastaväite, kumoaminen. Niin, eli pitää löytää niinku ristiriita näistä, niinku, näistä näiden sanomisista. Sehän sanoi toi on ihan sama, minkä se sanoi se mies. Joo. Ja tää on ihan sama. Ja tossa toi sanoi, että pitäisi korjata se lukko. Joo. Kate vain sen dettistä kysynyt jo. Setit ja mukit. Joo, tässä lukee, että Lost saw Kate in college library on Thursday. Kate apprehended her usual self. Niin, katsotaanpas muuten mitä That's all for the moment. Thank you. Näkyisikään noin nyt niin jotenkin vierekkäin, että... Okei, sä oon nähnyt sen viimeksi perjantaina. Tarviiko noin nyt vielä saada edes mitään? Ei välttämättä tarvi. Mä en ainakaan saa niin vielä mitään. Tällä kierroksella mä tosiaan näen tuon sun hiirenkin. Joo, hyvä. Be back later on, if that's okay. Käydään katsomassa jossain muualle. Best to knock on the window for Emma. Simon always answers the front door. Aha. Mitähän tää niinku vaikuttaa mitenkään mihinkään? A few more questions, if you don't Kai mind. se, että pääset suoraan kato puhun noihin. Jep. Joo, niin tälleen vaan pääsee jo suoraan. Okay, that's it ei for tarvitse now. mennä Thank you. etuoven kautta. Niin kuin, joo. Jep. Silti tultiin tuolta ovesta ulos. No ihan viisaasti tehty. Niin, ilmeisesti ei ole mitään hotspotteja enää. Että... Mennään sitten takaisin tänne. Jaa, missä me sitten mennään? Me käydään Appeen farmilla. Täältä ei ilmeisesti pääse mihinkään. Onkaan vielä. Käydään tossa sitten. Call the chief. Call the chief. Oh. Ilmeisesti ei vastaa. Well, fuck you, chief. Täällä. Post office. Mennään tonne noin. Täältä löytyy. Meni tässä. Niin mitään tikäyveä tässä. Vai joku autotalli. Selvä. Tää on aina vitu kiva, kun nää joutuu katsomaan uudestaan varmaan miljoona kertaa, kun se kävelee edestä. Onko on laatikoita hiplaa, mitkä tossa on laatikoita? Ei. Oho, nyt meni väärään paikkaan. Katsotaan, päästäänkö me nyt Tekee Pekka tullut. Päästäänkö me tänne? Tullut töihin. Ei. Oh well, fuck. Vois me mennä screwdriverin sisään sinne. There's no for use here, sorry. No ei sitten. No kai mennä murhapaikalle, siellä meillä on oltu. Niin joo, totta. Se on varmaan ihan oleellista käydä murhapaikalla. Tuossa näkyy toi suurimmat lasin kuva nyt ihan pitää. It's like a piece of jewellery there, stuck between the boards. Well and truly wedged in. No voi, olisiko screwdriveri tässä kohtaa? No tässä on tosi vanhoja niin seikkailupelielementtejä, ihan kiva. Interesting. I thought forensics had checked the whole area. Obviously not very well. It's a fucking bird. Broken pendant. Joo. No varmaan pitää sitten näytellä taas jollekin. Ilmeisesti tässä ei pidä painaa mitään hotspotteja ollenkaan, että tonne tulee vaan toi magnifying glass ja sitten se niin... Ehkä.
Vähän siltä vaikuttaa. Joo. Tää on ehkä semisekavaa tää liikkuminen tässä. Ja tää on nyt tää... Tylsä käytettiin. Joo, tää on okei. Tuolla me käytiin... Käytiinkö tuolla Atlaksella? Siellä oli se vitun lukko oli siellä Atlaksella. Joo. Katsoppa tuolla näytetään 400 vitun lintua. Ketä edelloski oli? Ei täältä. A few more questions, if you don't mind. Ever seen this? Looks like, that's my old necklace. I gave this to Kate. So Kate might have been wearing it last Friday. Yeah, well, perhaps, but I can't see why. She was always buying new things, you know, lots of jewellery, stuff like that. It's meant to be a bird in cage, but the cage's fallen off. I'll show you. Where did you buy it? I didn't. Some wanted present. Secret admirer. Not so secret. I see. That's how it should have looked. It's called a freedom necklace. Do you mind if I keep this? No, not at all. So the necklace did belong to Kate. Interesting. I'm starting to wish I'd brought a spare evidence bag. Emma had a complete necklace to which the pedant belonged, but gave it to Kate. Emma gave it St. for freedom. Joo. Thank you. Probably be back later. No pitäis varmaan näyttää. Jotain vittu bullshittia. Broken bed. Okei, tää. You know what this is? Yeah. Yeah, I think Emma had one like it. Actually, you know what? Kate had one. I remember because I asked her about it one night when we were all out drinking in college. I was probably pretty drunk. That's what college is all about. No sellaista sitten. Niin, molemmilla oli tommonen. Mut sanoiko toi Emma ollenkaan, että sillä oli tollanen ite? Sano, että se antoi sen. Niin se antoi sen. Niin ja sit se sanoi, niin no joo totta joo kyllä. Niinhän se sanoi joo. No ei tosta nyt paremmin. Thank you. Probably be back later. No luultavasti joo. Mä nyt ainakaan vielä keksi mitään ristiriitaisuuksia, mitä ne on sanonut. Ei ainakaan vielä toistaiseksi. Mihin sit seuraavaksi pitää mennä? Vois katsoa tonne Atlaksella uudestaan, pääseekö tonne. Miten tää kokeili sitä ovea edes silloin viime kerralla? Se vissiin vaan tapahtui, kun me tultiin tänne. Joo. Se on lukos vaan. Niin se ei näytä sitä joka kerta. Ei ilmeisesti. No käydään täällä pubissa. No helvetti. No. Miten ne Paul Ryan Randille oikein pääsee? Käydään katsomaan. Kun täällä voit go down behind Brandon house. Noin. Eli vaan, että triggeröiks nää jotkut, kun sä löydät jotain, niin jotain uusia systeemejä tänne. Ei tässä niinku tää vaan... Mitäs perkele tuo talo-ikoni meinaa tossa? Tää on niinku menu. Joo. Juu. Ja nyt on muuten noin... Itseasiassa... Instructions. One week later. Okei, Friday. The game starts... Eikö se sanonut, että siellä olisi siellä meetingi olisi niinku joka perjantai se vittu Simon vai mikä vittu sen nimi nyt oli? Venä mä luen näitä. Niin, eli aina kun tulee tuo Magnifying Glass, niin ei tarvi erikseen klikkailla mitään.
Now you can start looking for contradictions. These must be from the same interview, but from 2 different items. Okei, eli se pitää olla samasta niinku, keskustelusta, mutta eri itemeillä vai joo. Niin, sit kun ne menee vihreäksi, niin ne on niinku oikein. Joo. This will lead to new information and often a new chapter progressing the game an hour at a time. Okei, niin eli toi niinku laittaa peliä eteenpäin. New chapters introduce the new scenes and often open the new location to explore. Okay, if you get stuck first, make sure you ask it everyone about all items. That makes visit the call box in West Lane. Yanks will speak on to the chief inspector and you should get the clue as what to do next. Tuo puhelu on se clue. Okei. Et sit saa niinku vinkkejä. Ai niin se antaa niinku vinkkejä toi. Joo, okei. Okei, eli sitten voi vittu. Toivottavasti toi nyt ei kussata peliä, kun me käytiin, koska mä luin tuolta, että kaikki achievementteja saa, jos käyttää vinkkejä. Ei sinne ei tullut phone callsia, koska se ei vastannut. Niin, jep. Se näkyy. If you really stuck, try to cheat. This will give you a big clue, but added to your cheat count, so try... Niin okei, eli joo. Okei, tässä on joku cheat count tässä pelissä. Se näkyy tossa. Joo, okei, hyvä. No niin. Phone calls 0, cheats 0. No niin, niitä ei käytetä. Elikkä puhelimelle ei mennä. Okei, no niin, hyvä. No toi oli ihan järkevä lukea nyt, ettei tule rämpättyä puhelin. Okei, no nyt oikein oli hyvä tietää, että toi edistää peliä, noin contradictionit, eli... Niin se on pakko sitten mennä. Eli sitten tietää, kun ei enää mitään löydettävää, niin sitten on melkein pakko jo... No ei meillä vissiin enää oo. Ei, meidän pitää varmaan mennä tänne. Onko se niin, että me pystyttiin käyttämään näitä milloin vaan? Jep. Okei, no niin tää toimii näin. Yes, hyvä. Simon. Lost saw gate at Atlas meeting last Friday, only no gate for 3 months. Ai niin, mutta tässä ei pysty tekemään niitä contradictioneita tässä kohtaa. Jep. Ja osta semmosen. Couple more questions, if that's okay? Okei. Last saw Kate in college library on Tuesday. Eikö sä sanonut jotain siitä perjantaista? Se toinen oli nähnyt sen perjantain siinä tapaamisessa. Okay. Kate appeared her usual self. Kate was argumentative at college. Didn't see Kate very often. Okay. Oh. Bike on Simon used the bike to work, keeps telling Simon to fix the lock. Mä keksin jo yhden, mikä kuulostaa vähän oudolta. No. Tää, että se sanoi, että se ei näe Keittiä kovin usein, mutta se on antanut silti sille tänne. Niin, totta. Kyllä. Niklas was unwanted gift. Pitäisikö se on nyt eri kohdista laittaa, niin kuin voit sä laittaa Niin tähän pitää laittaa vain niinku, ei sille mitään välivissiä tuolla niinku järjestyksellä. Siinä on vain 2 asiaa, mitkä on ristiriidassa toistensa kanssa, näin mä ymmärsin. No laita varmaan sitten se, ettei se nähnyt sitä often ja sit laitat ton necklace. Jep, tää ja sit se... Didn't see Kate very often. Ja sen pitäis muuttuisiko se niinku tässä kohtaa vihreäksi, jos olisi oikein? En mä tiedä oikein. Mut toi on jotenkin silleen, mikä mulle tulee nyt näistä mieleen. Siinä sanottiin, että piti olla niinku yhdessä keskustelussa ne contradictionit, eli tässä ei niinku tunnoita. That's all for the moment, thank you. Simonille. Jep. Mutta oliko siinä, että niitä piti olla eri itemeistä, että aina yksi?
Eli ne ei Joo. saa olla samasta. Joo, mutta nehän oli eri itemeistä. Niin oli jo. Vai lasketaanko nämä vihreät, kun näissä on eri värit, niin pitääkö olla niinku näistä? Miksi osa näistä on vihreällä, osa punaisella ja osa sinisellä? No siis Screwdriver on punaisella, kun siitä... Niin siitä ei voi ainakaan kysyä mitään. No pyörässä ei ollut mitään omituisen kuulosta, mutta jotenkin se liittyy tuon necklessiin. Luulis. Lost save. So okay, that Atlas meeting only. No. For 3 months didn't socialize with Kate outside Atlas. Kate often seems from Atlas. Kate bought the necklace at college. Mitäs helvettiä? Milloin tää äijä oli nähnyt, että tuolla kuka kuoli ja oli se, mikä vittu Keitillä oli tuollainen necklessi. Siis se vaan sanoo, että... No. Niin se... Mut eikö se sanonut, Hei, että... Kate bought the necklace at college. Niin, ja se sanoo, että niin, se on tuntenut sen 3 kuukautta. Tää on muuten se. Niin. Jep. Kyllä, toivotaan. Oli, no, jep. Jep, no, se meni oikein, yes. So how did you know Kate was wearing a freedom necklace 18 months ago? At college? Well, I knew Kate at college, but I didn't get to know her till we started at Atlas. Right, so you didn't socialise with her at college? No. And you didn't socialise with her outside of Atlas? No. You didn't see her outside Atlas at all? No, not at all. Okei, no niin, sitä ei varmaan pystynyt sitä en vaan selvittämään. So Simon did know Kate at college, but why would he lie about that? Maybe he knows Kate better than he's willing to admit. 6 o'clock. I wonder if Rebecca's working in the pub tonight. Mennään mukiin. Juomaan viikkoa. Sorry, what can I get you? Detective Inspector Jenks. Rebecca, is it? Yeah. There's been an incident in the village. I'm conducting an investigation. Could I ask you a few questions, please? Right. Come through. Thank you. What's it about? There's been an unexplained death locally. Not sure if you've heard. The student? Yes. Yes, it was dreadful news. You're married to Ryan, one of the Atlas leaders, yes? I suppose I am, yes. Well, I just wanted to ask a few questions about Kate and Atlas, if that's okay. I don't know if I'll be able to answer any of them, but sure. Ihan veskis nopeasti, jos tää nyt menee siihen. No.
Onko se paikalla? Kyllä. Ruveta kyselemään. Hyviä kysymyksiä. Siitä vaan kyselet varmaan kaikkia, mitä pystyy kyselemään, niin Jep. siitähän sitä. Did you know Kate? Not very well. She came in a few times, but she was quite a moody person. You could tell she had problems. When was the last time you saw her? Friday. She popped in for a minute. And when was that? 7-ish. Was she on her own? I didn't see who she was with. She put £20 on the bar and then left. What was that for? A breakage, presumably. £20? Just for a beer glass? Well, she was very drunk. She just put it on the bar and then walked out. Was there a broken glass? Not that I noticed. But she was a strange girl. Interesting. It was very drunk. Have you seen this before? No, sorry. So you didn't know if Kate had lost it? No idea. Siis voi vaan kysyä, että onko sä nähnyt niin Katein ajokorttia. Niin, joo, okei. Ja hyvä, että tässä on tollasia niinku ihan älyttömiä, mitä ei kannata kysyä. Just noin. Okei. No, Simon Homebrew. Know anything about Simon Thompson's homebrew? Does he make homebrew? Apparently. No, we do buy from a microbrewery, but we don't usually buy from kitchen breweries. Niin, jo tosta. Do you recognize this? I've seen students wearing them. Has some sort of meaning, doesn't it? I forget what it is now. Seen anyone wearing one recently? Not that I can remember. Toi kyllä vääntelee naamaansa toi. No, se on vähän Jim Carreyn mä tykkään tästä, että tää on vähän tällainen kämppi. Tää tulee sellainen homofiilistä. Okei, tässä on nyt kaikki. No, ei me kannata varmaan näistä vielä, jos tuolla voi katsoa jotain, niin mitä me heti Ei tarvitse. Be back later on if that's okay. Niin kun tää go left to the restaurant. Ei oo vielä. Ei oo vielä tullut mitään. Saatiinko me täältä jotain uutta kysyttävää edes? Ei. Okei. Pääsikö nyt tapaamaan niitä jotain muuta ihmeitä? Se vaan kattelen. Kato Atlas. Tuon Moving Talkkikin pääsi. Mä pääs. Joo. On päästä näköjään Atlas Buildingiikin. What the fuck? No 6 p.m. Miksi tää niinku auennut yhtäkkiä niinku 6 illalla sitten? Oh, joo. No, tää on varmaan se tapaaminen. Niin on joo totta. Ryan was interviewed in the lounge, according to the report. That must be his office. Mitäs on loungessa? Okei, se on siellä. Täällä. Mitä täälläkään? Oliko siinä muuten toi? Ei ollut. Okei, no. Mä käyn vielä popottaa tolleen. Ei tullut kalaa. Okei, eli täällä ei vielä oo mitään. Ei ilmeisen. Pääsee vai? Kai näistäkin voi katsoa, että onko tänne tullut jotain uutta. Siinä oli go left and clearing. Sä et oo siinä aikaisemmin sellainen käännyt. Ja go right and clearing nyt kun me tultiin toista. Ei kun tää on tää.
Taitaa. No, ei se kai nyt haittaa, vaikka näissäkin kävisistä näissä. Niin, kyllä kannattaa käydä lähinnä Oho. Nyt liikkuu muutenkin aika nopeasti näissä vaikka. Joo, liikkuu joo. Onko tää vielä, että onko tää nyt tullut jotain Täällä näkyy 2. Siellä on vieläkin. No joo, näköjään. Torsa menee tuolla samassa paikassa. Woods Lane. Continue to Pat End. Sielläkään sä et oo käynyt. Tai siellä ei ole ainakaan käyty vissiin. Koolong Pat... Ei mitä... Joo. Jep, täällä on käyty. Semmonen kaveri. Sinä Who is it? I'm a police officer, Detective Inspector Jenks. It's all right, you can carry on if you want to. I was just going. I'm investigating a death in the village, Kate Vine. There was a death recently. I knew her. Well, could I ask you a few questions, please? Bit dark. Well, if you give me your name and address, I'll come later on. Where do you live? Farmhouse. And what's your name? semmonen. Päästäänkö nyt sinne farmhouselle? Ja sinne bubin taakke. Tai no voit kävellä sinne, niin kattelee, jos sitten tulee matkalla jostain. Rappeen farmilla. Ei tänne ei pääse vielä. According to the map, Abbey Farm is across the road there. Okei, tästä pääsee. Niin. Jos löytyykö täältä jotain itemeitä? Picture frames with black painted glass. Very interesting. Nyt saatiin toi vissi toi... Se vitun lasihomma tonne Inva. Jep. Mitä voi varmaan kysyä nyt täältä. Could I ask you a few more questions, please? Didn't take you long. Haven't got much time. Just close the doors, shall I? Where do you want to sit? Oh, anywhere's fine. I didn't quite catch your name. James, sit there. Thank you, James. Why are you asking me about Kate Vine? Routine. You know Simon, don't you? Thompson. Why? What did he say? That you all went to college together, you and Kate. Is that right? Might have done. Right. Good enough. Uh-huh. When was the last time you saw Kate Vine? Can't remember. How did you know her? Through Simon. His girlfriend was mates with her. Saw her around college a few times. Did you socialise with her much? Nah. She wasn't my type. Did you know whether Kate had lost this or not? No idea. Okei, tästä voi kysyä tältä. What do you know about Simon's bike? No. What bike? You haven't seen him on a bike? I haven't seen him. When was the last time you saw him? About a month ago. Uh-huh. Have you ever tried Simon's homebrew? Thompson's tar? Yeah, I've tried it. Did he sell it? Well, not to me, not for money anyway. We used to trade stuff. What did you trade? I make a nice herbal tea as it happens. Him and his girlfriend were into it. What was his beer like? Lethal. Strong? Knock your eyes out. No niin, se oli jotain kannabistuotteita, koska toi veti vähän bongia tuolla.
Niin, mutta toiko sanoa, että se oli vaan teetä, mutta mistä sitä tietää? Mä veikkaan, että ei ole. Ever seen one of these before? Freedom necklace. Don't think so. Now, what's all this stuff in the workshop? Paint and stencils and things like that? Just a little sideline of mine. Oh, you do picture framing. They're black mirrors. Scrying mirrors. Now, what's a scrying mirror? Show you one if you want. Scrying goes back centuries. The ancient Persians did it. This country pagans still practice it. The fortune tellers pretend to do it. That's what the crystal ball's all about. It's all scrying. Mirror's just one way of doing it. But what is scrying? Depends who you are. People do it for different reasons. What sort of reasons? Exploring your mind, clearing your mind, communicating with the dead. Is that what you use them for, James? Communicating with the dead? I only make them for other people these days. And there's a market for these, is there? Lots of people want to talk to the dead, even if they don't believe in it. Do you make a profit on them? I don't do it for the money. How very charitable of you. Can I keep this? Keep it. Thank you. Black mirrors and hookah pipes. I wonder what else James is into. Jaha. Yksi näistä. Niin sosiaalisesti. No sitä oot kysynyt kaikki. On. No sitähän vielä voi mennä vähän exploraa tonne, että onko siellä vielä jotain. Sä et siellä pubin takana käänny, koska siellä voi olla jotain bullshittia. Joo. Ja nyt voi näyttää Scrying Mirroria sillä vittu pubin pitäjällä. Thank you. Probably Ja be niille back later. muillekin. Niin, no, jos niille voi puhua vielä. Mä en tiedä pystyy. Kai niille pystyy. Pääseekö täällä nyt mihinkään? Ei. Hyvä kysymys. Ai, sä oot mennyt taas sen pubin taakse. Ai niin joo, totta. Käy sielläkö? What's the package? Ihan hyvä, että se ei joudu ite noita A broken window. pixel-hunttaamaan. Recently smashed by the look of it. Might have to ask about that. Siinä on sitä teeppiä. Pitää olla sen ajokortissa. Broken window. Niin, oliko se niinku se... Keitikä sen niinku, kun nyt on kuollut, niin onko se rikkonut ton lasin tuolla vai? Minkä vitun takia? No. Täältä pääsee kans tänne sisään. Oot. Sitten ei. Vittu. Screwdriveri käyttää. No ei sit. Saatana murtautua. Ei olisi kyllä mitään järkeä tässä kohtaa murtautua, mutta se ei. En tiedä minkälaisia videopelilogiikkasysteemejä tässä vielä tulee eteen. Täällä pubissa ei ollut muita asiakkaita vielä, ei varmaan. No katsotaan, tuossa on triggeröidä toi, että me käytiin toi juttu silloin, kun ei ole triggeröidä mitään. Hirveästi meitä puhetta täältä kyllä kuuluu, vaikka ei ketään näe. Strongbowi ja Kinesi. A few more questions, please. Thank you. Sitten me lähdetään kyselemään näistä.
Have you seen one of these before? Is it meant to be black like that? I think so. No. How did the window get broken out round the back? I don't actually know. Someone said 2 girls were arguing outside. I found out after they'd gone. And when was this? Last Friday, just after we opened, about 6:30. I taped over it until I can get it fixed. We don't want people getting cut and suing us. Does that sort of thing happen a lot? Arguments? No, not really. I'm quite strict when it comes to barring clients I don't think are suitable. Jaha. Olisiko se ollut sitten Mikä se on ketään tapahtunut? Emma? Window broken last Friday approx 6:30. Jep, ja se on kuollut tyyliin vittu 7, kun se oli kuollut. Niin, ne oli nähnyt se, jompikumpi niistä oli nähnyt se niin perjantaina viimeksi. Niin, se oli silloin 7 aikoihin, elikkä se... Emmalta meillä on saatu vielä sitä Contradictionia, niin veikkaan, että vois mennä sinne ja kysyä noista. Jep. That's it for the time being, thank you. Tuossa on jotain ristiriitaisuuksia ehkä. Tuossa mulla on ollut tuo aika voi olla. No, ois se tuossa puolesta tunnissa kerännyt sinne, missä se... Niin. Mitä nyt suuretaan alueelle kavialle? Ask you a couple more things, please. Nyt kannattaa kysyä siltä vitu Saimonilta. Joo, kannattaa totta kai. Have you seen one of these before? Is that from James? Now, what do you know about James? That is creepy. He was selling them last Friday at the market. There's a market every week type thing. And I usually go there for lunch. So you wouldn't buy one of these? No, I wouldn't. But Kate would. Was she into this sort of thing? No, I don't think so. She bought one, and I went round to her flat to try it out. You're meant to see ghosts or spirits or something. It doesn't work. How do you use it? You're just meant to stare into it. Shall I show you? Go ahead. Okay, so you just stare like this, and then you see. Dead people. See what? Sorry. Look, you're meant to see a ghost or something. Look, it doesn't work. Didn't work, so. Mutta jos sillä kato Keitillä oli tollanen, se sanoi, että se ei nähnyt se, kuka noit tekee, niin se ei nähnyt, niin siinä se tuli se ristiriita. Joo, mutta meidän pitää käyttää samassa keskustelussa noita ristiriitoja, mikä on se juttu. Jos niin. Tää on sanonut jotain, niin sitä ei välttämättä pysty käyttämään siinä keskustelussa. Se just on se ongelma. Katsotaan. Know anything about a broken window at the pub round the back? The pub. A broken window at the back. Yeah, I saw it was broken. When was that? I was in the pub on Monday with a college friend. Okay. Mikä päivä nyt on? Nyt on perjantai. Ja, siis kuinka kauan tuosta on mennyt tuosta murhasta? Viikko. Okei, eli se on voinut olla maanantaina se. Joo. Joo, että se no se vaan ihan... Broken pub window, visit at the pub Monday night. Mä en kaikki, jos vielä on mitään ristiriitaa. Mä vielä katon nää, mitä taas on. Kate had bought a mirror. Ne must have thought used mirror, say mirror doesn't work. Mä mietin vaan, että voiko ton maanantai yhdistää mitään. Unwanted gift. Ja se sanoi, että se on nähnyt sen viimeksi torstaina. Eli jos ne on rikkonut se ikkuna, niin se valehtelee. Niin, mutta se sanoi tolleen, että se on maanantai nähnyt sen, niin se on ollut rikki. Niin se ikkuna, niin, mutta se valehtelee, jos ne on ollut ne kaksi, ketkä on väitellyt sen. Ei tässä nyt voi päätellä, että ne nyt olisi ollut just ne. Tai kyllä sanoi, että Kate was argumentative at college. Niin.
Ei tässä, en mä kyllä keksi vielä Ei mitään. tässä vielä. Thank you. Probably be back later. Mutta sit Simonille mennä näyttää. Jep. Mennään näyttää sillekin. Just a few more questions, if you don't mind. Niin, tälle voi laittaa uudet ristiriitaisuudet taas. Ever seen one of these? Yeah, that's one of James's. He's into like New Age stuff, mysticism, magic spells, that sort of thing. He's nuts, though. I mean, he thinks the government are tracking him or something. Why would he think that? I don't know. You'd have to ask him. Do you know anything about a broken window at the pub? No, I don't really go to the pub very often. I'm not exactly a pub person. Hardly ever visit the pub. Vaikutti, että tää niinku olisi nähnyt Jamesin vähän niinku että sitten ei niinku paljon aikaa, mutta Niin, mutta sitä ei voi tässä Niin, oikein, tässä, niin, sitä ei voi tässä silleen käyttää. Ei tässäkään taida vielä olla mitään. Only sold to James, niin ja James on sanonut, että se on ostanut sitä sitten, juu. niin tai vaihtokaupannut sitä. Jep. Joo. Olisikohan siinä Jamesia jotenkin ton Contradictionin nyt kun on noin informationit, niin That's all for the moment. Voiko Thank noita you. käyttää, mutta kun se ei periaatteessa, tuleeko Niin. onko se nyt noissa itemeissä silleen mukana noitten lausunnot, niin sittenhän sitä voi käyttää. Niin. Katsotaan. Me voidaan käyttää sitä tällä. Ask about a few more things, please. Miro. no onko se tuossa Photo Frames and Paint? Ai niin me ollaan kysytty tästä Broken Windowista niin. Essiltä. Niin. Know anything about a broken window at the pub? Don't go to the pub. You've never been to the pub. Didn't say that. I've been to the pub, but not for about 2 months, 3 months. Joo. Makes Black Scar Mirrors. Niin voiko näitä käyttää niinku semmosena niinku ristiriitaisena, että niin tässä sanoo, että only makes, mutta sitten tässä lukee, että sells doesn't make profit. Niin, mutta se niinku myy siellä jossain torilla niitä kuitenkin. Niin, voiko tätä käyttää niinku? Ehkä. Ei toimi. No, mutta ei niin samasta vissiin voi. Ai niin, onko se pitää olla? Niin, pitää olla. Niin. Meppä sinne se keiti homma, kun se en nähnyt sitä vittu. Siis menet sit ylöspäin. Gate One State. Joo. Can't remember. Joo. Niin, mutta sehän myy Kun se sen oli sille. myynyt. Mutta Niin, sitä ei voi käyttää sitä, että se on myynyt sen sille. Jos mä laitan tän tänne, niin tässä ei ilmeisesti oo sitä kuitenkaan. Niin. Ei toi mene. Niin, tässä ei voi laittaa niitä. Ne pitää olla ristiriitaisuudet niiden sanomisissa, eikä verrata mitä muut on siitä sanonut. Niin. Ei sitä ei voi käyttää siinä. Tää sanoo, että se ei tiedä tosta mitään. Nyt Peter Puff. Pystyis tohon johonkin, että se ei ollut siellä pubissa. Ei mistään muusta puhu. Joo, en mä saa tähän kyllä vielä mitään. Niin. More exploring to do. Be back later on, if that's okay. Kyllä. Out on the streets.
Missä me nyt sit käytetään ihan perällä? Tullaan täällä mitään. Aika ei ole edistynyt mitenkään. Se on kyllä aika jännä, että me ei sieltä olla löydetty mitään sieltä Atlaksesta, kun siellä on ovet kuitenkin auki, että siellä ei ollut mitään. Niin se on jotenkin vähän... Pitääkö sinne mennä vielä? Pitäisikö siellä nyt käydä? No, toisekoin. Ei tuu. Täällä ei oo mitään. Musta vähän tuntuu, että meidän pitää nyt löytää joku ristiriitaisuus ehkä tässä kuitenkin. Voi olla jostain, koska musta tuntuu, että me ollaan nyt käyty kaikki paikat. Olisikohan se ristiriita se, kun me nähtiin, että sillä äijällä oli vitun bongi ja se sanoi, että se on myy hermaltiita, niin olisiko siinä se joku juttu, että sä oot reidannut sille gania jotenkin sille. Oho, väärä. No, kuule. Jos täällä on vielä Rebekkas pubissa katsomassa nopeasti vielä. Vielä täällä nyt ei oo ketään. Täältä ei pääse mihinkään. Couple more questions, if that's okay? Katsotaan nyt, että varmasti kysytty kaikki. Did it know Kate very well? Last saw Kate pub last Friday. 7. Niin, eli jos se olisi ollut siinä takana, niin... Didn't see who Kate was with. En näe, kenen kanssa se on. On tosille 20. Onks toi niinku toi Brigades niinku... niinku... Jostain rikki näin sit lasistahan se puhui siinä. Ja se ei nähnyt lasia missään. Onko se ristiriita, että vittu... että se on rikkonut tuon lasia ja silti se on tuonne baariin ja antoi se 20 vai mitä vittu, en minä tiedä. Niin. You think no Simon made homebrew boys from microbrewery doesn't know. Doesn't buy from kitchen breweries. Hasn't seen anyone wearing this recently. Has never seen Black Mirror before. Ei tässäkään nyt oikein kyllä mikään oo semmonen niinku... Niin. Ainut, että jos Kate oli kato pitänyt sitä, mutta se sanoi, että se muista kyllä, että se olisi nähnyt sellaista. Niin, no mä mietin ihan samaa, mutta eihän se nyt välttämättä edes näe minkälaista necklacea joku pitää. Niin. Niin, no laita se last saw Katein pub last Friday approx 7 p.m. ja sit laitat se vittu necklace, jos on joo, niin mä mietin sitä, mutta se vähän olis outo. Hasn't seen. Aikua niin... Niin. Aikut niin toi ja sitten se, joo. Yeah. Ei toi. Okay, that's it for now. Thank you. Perkele. Käydään nyt siellä Appleilla vielä. A few more questions, please. No, venas nyt. Niin. Kun noi yhdet sanoi, että se on myynyt sille kuitenkin ton
peili, mutta didn't socialize with her. Mutta täällä se ei kuitenkaan sano, että kenelle se on myynyt sen. Pystyykö tätä yhdistää Herbal Teatä johonkin siihen sen? Ei vissi. Niin se oli kyllä jännä, että siinä rikkinäisessä vitun... Niin, mutta se, mähän muuten tiedetään, että se on ollut muuten se Kate siellä rikkinäisen lasin takana, koska siis sen ajokortissa on jostain syystä sitä vitun teippiä. Joo, mutta sitä ei mitenkään niinku alleviivata näissä jutuissa. Niin. Niin sitä ei voi yhdistää siihen. Vai voiko sen niin. Onko se ainakin se muija, se baari pitää sanoa, että se ei tiedä ketkä ne kirjat. Voiko ton Kate Driving Licensin yhdistää siihen Broken Windowsiin? Thank you. I'll probably be back later. Katsotaanpa se muuta. Onnistuisikohan se? Menee se pubiin. Käypä siellä kattoo siellä takana, että onko se nyt ihan samanlaista teippiä vittu. Vai lukee sitä enää hiipeleitä. Niin, no se ei tässä just tonne niin, se varmaan se replay voi laittaa siitä varmaan. Ei voi. Siis kyllä se jotenkin pystyy, mä näin siitä jossain kohtaa, se oli mahdollista. Niin pystyi niissä keskustelut voi replayaa, mutta näette ilmeisesti. Kun musta tuntuu, että mä näin jossain sellaisen, että se pystyy replayaa. Joo, niin se pystyy ainakin tekemään tuolla, kun sä puhut niin tolle... Niin sä pystyt se keskustelemaan. Olisiko se tuolla asetuksessa kanssa, pystytkö siellä laittaa replay? No, mutta kyllä se mun mielestä oli ihan sitä samaa teippiä. Koska niin, kun tähän menee, niin tässä on Ask you a couple more things, please. Niin tästä pystyy niinku replay answer, niin se kertoo nämä jutut uudestaan. Niin joo. Kyllä. Jos ton laittaa ja sitten sen driving licensin. Tää. Niin, no ei se nyt. Noin. Se oikein make sense. Ei näitä oikein voi yhdistää silleen järkevästi. Joo, ei näitä voi yhdistää. Ei nähnyt kenen kanssa se oli. Niin. Olisiko toi, että se Kate antoi sille sen 20 ja vittu, siellä ei ollut mitään saatana lasia rikkiä tai se nähnyt lasia missään. Mennäänkö tää niinku break age? Mitä toi niinku meinaa? No se on niinku, että rikkoo jotain. Niin Katekin ei niin se antoi sille 20 jostain niinku rikkomisesta. Niin, ja se sanoi, että et nähnyt mitään rikki edes. Joo. Ois sen sitten broken niinku... window ja doesn't know who broke the window. Jep, So, you said Kate gave you £20 for a breakage, but you didn't have a breakage. That's right. Do you think the payment could have been for the broken window? Could it have been Kate who was arguing? Se oli vain niin vähän jostain rikkaasta ikkunasta, niin se vähän I suppose it could have been, yeah. It could have been Kate, you're probably right, yeah. But you don't know who she was arguing with? No, I'm not sure. I'll ask around. Not realising Kate had broken the window. Okay, nyt me Becca really should have worked that out before now. Unless she did. But why would she lie about that? Thank you. Probably be back later. Varmaan Stemmalta ainakin kannattaa käydä kysymystä. Jep.
A few more questions, if you don't mind. Did you hear about an argument in the pub last Friday? No, I wasn't there. You weren't in the village? No, I went home last Thursday night, actually, to see my parents. But you do visit the pub. Oh, yeah, I mean, I know Rebecca quite well. We all went there quite a bit after college. Okei, mennään se. Went home, she parents Thursday night. Knows Rebecca quite well. Went to pub after college. No, mepäs kysy Simonilta vähän. Venäs, last of Katein college. Niin. Ja se on mennyt niin. Mutta päivässä on aikaa kyllä. Went home parents Thursday night. Niin. No joo. Mut se voi periaatteessa olla sekin kyllä riippuu missä sen vanhemmat asuu, että kuinka vitun pitkä matka se sitten on. Niin. Tästä sanoo didn't say Kate very often, mutta tossa sanoo, että ne meni aika usein sinne pubiin, eikö se niin sanonut? Knows Rebecca quite well. Niin, Rebecca. Ai niin, knows Rebecca quite well. Niin, toi on se baarin pitää totta. Niin, ja se kollegin jälkeen ne kävi tosi paljon siellä pubissa. Jep. Niin ei toi nyt välttämättä. Went home to see parents Thursday night. Niin, se voi olla. Niin, ei toi tietystikään, niin emme tiedä missä sen vanhemmat asuu. Niin, mutta se voi silti olla. Ehkä. Joo, sitä nyt testata. Mitään maksa. Gates argument. Vai oliko se argument? No ei se. No kai sit Simonilta voi ihan huvikseen kysyä silti, jos se... Kaikki on, että se käy pubis, mutta doesn't like a beer. Siinäkin on pieni... Niin, muuten se on joo, mut kai sieltä nyt viintä saa. Niin. No, ei ollut tarpeeksi. Se on kuulostaa aika vitun vammaiselta. Niin kuulostaa, mutta piti kokeilla. That's all for the moment, thank you. Niin, no totta, eihän se tarkoita, jos sä käyt pubissa, ettei sieltä jotain... Know anything about an argument at the pub last Friday? No, I didn't go to the pub last Friday. What did you do after the course? Just went home. Came here. Just came straight back. Okei, no siitä ei saa ristiriitaa, koska sanoit, että se ei käy siellä pubissa juurikaan. Be back later on, if that's okay. Tietysti sinne Appeen farmille voi mennä kysymään tosta argumentoinnista. Se tuskin tietää. Se tuskin tietää, mutta kannattaisi käydä kuitenkin kysymässä. Että... A few more questions, if you don't mind. Email questions. Know anything about an argument at the pub last Friday? No. No, se oli aika lyhyt jättymä. No niin. Arvasin, että... Joo, niin mäkin pitää nää käydä läpi kuitenkin. Mutta aukesikohan tää nyt, kun mentiin kuitenkin eteenpäin, niin menikö tossa sitten kellon aika eteenpäin? Ei se ainakaan näyttänyt, että olisi mennyt, mutta voimme käydä siellä Atlaksessa vaikka. Me saatiin se yksi ristiriitaisuus kuitenkin. Ei oo ketään. Ei mennyt ketään. No saatana.
ihan helvada. Jotenkin luulisin, että siltä Emmalta jotenkin irtoisi se ristiriitaisuus jostain siitä, mutta en tiedä millä helvetin logiikalla. Kas nopea nää vielä tästä läpi. No joo, mä tiedäkö, että mä en osaa yhtään tosta hahmottaa noita suuntia, mihin Couple pitää more questions, if that's okay. Joo, kun aina mä ärsyttää ne toi vesti ja oikein mä en tiedä yhtään missä suunnassa mä tuon. Rebecca heard Kate arguing with someone outside the population. Joo. Freedom necklace. Kate bought a lot of jewelry. Miksi se oli niinku unwanted gift? Niin siis se oli saanut sen joltain. Se ei halunnut sitä tai tolle. Mut siis oliko täällä Kateissa tällä Emmalla se? Hei, hetkinen. Knows about the broken pub window. Niin eikö niin ole mitään? Niin mitä? Niin oliko siellä niinku, että tää ei hirveästi nähnyt sitä Katea vai mitä se Kate wants dead? Niin, siis Kate very often, niin sit se niin. Se olisi niinku aika jännää, että minkä takia se niin on antanut sille ylipäätään. Joo, mutta mä laitoin sen siihen silloin ja se ei niinku käynyt. Onks tää niinku yhdistetty tän didn't see Kate very often, niin... Ties, että Kate on ostanut tommosen kuitenkin. Ne on niinku käyttänyt sitä vaikka ne ei... Niin, pistäis että se, kun se demonstroi sitä? Niin. Voiko sitä käyttää johonkin, että se niinku tietää? No voiko se, she didn't see Kate very often ja sitten silti että se näytti sen. Menet sinne vitun black screen window, demonstrated how to... niin vittu. Sen kauanhan se käytti sitä. Tähän ehkä kun se says mirror doesn't. Näki sen torstai. Se korjasi silloin sen perjantain torstaiksi. Sitäkään ei pysty niinku käyttää tässä. Jep. Niin onko se Parmikko puhunut tosta mitään tästä vitun, mikä vittu tän nimi nyt onkaan, kenenkaan me tässä ollaan? Niin Emmasta. Niin. Kun toi Emma nyt on sanonut, että se tuntee sen Rebekan tosi hyvin. That's it for the time being, thank you. Simoni tässä nyt kuuluu. Last Friday. Monelta tuo vitun meeting oli, vittu, kun sekin on aika tärkeä tieton, että missä kohtaa perjantaina se oli se vitun. No, eikö se tästä voi? When was the last time you saw Kate Vine? So last Friday's meeting, I think. Did you see her after the meeting? No. How long have you known Kate? That would be when we started Atlas. 3 months ago? Did you socialise outside Atlas? No. How would you describe her?
What sort of person was she? Well, she's talented. She was full of life, you know? Sharp, quite sharp. Would you say she had any emotional problems? Her mood could change. And, well, there was the drinking problem. When did you become aware of that? Well, she would come drunk to meetings sometimes. She would reek of the stuff. I mean, everyone knew, but nobody really said anything. So, tell me a bit about Atlas. Oh, it's just a business management training program for postgrads. And you started this after you left college? Yeah. And it's on every Friday? Yeah, well, my group isn't doing it this Friday, but one of the groups is. Okay, thanks. Ei tossa ole mitään kellonaikaa sit. Ja, niin, mutta onko se, niinku, se meeting niinku, nyt alkamassa? Kello on nyt 6 perjantaina. Niin joo, mutta se sanoi, että, se meeting mutta on, sanoi, että niin, ei sillä, mutta jollain toisella niin. ryhmällä saattaa olla. Niin, eli jos mä oon ollut siinä meetingissä, eihän se ole voinut, eihän se ole käynyt siellä meetingissä, jos se on ollut siellä bubissa silloin. Niin se oli 6.30. Niin. Mutta tässä ei sanota sitä aikaa, milloin se on ollut se meeting. No ei, mutta no, sitä voi kokeilla varmaan. Eli jos niin... Toi ja sitten... Niin ei sitä voi oikein yhdistää näihin mihinkään, mitä sanoo. Ei vissiin jo. Niin ja me ollaan käytetty ja sitä vastaan Kate Warniclasta College. Doesn't see James very often. Jep. Niin, ne molemmat on kyllä vissiin sanonut, että ei enää. Niin, no sehän sanoi, että se on nähnyt sitä pari kuukauteen. James sanoi, että se on tätä nähnyt Simonia pari kuukautta. Thank you. Probably be back later. Varmaan kiva, kun tässä saman niin tunnin aikana tää saatana joka 10 minuutin välein ravaa tää vitun etsivät tonne kämppää sisälle. Jep. Nyt kun käyt kattoo, että onko siellä bubissa nyt tullut jotain muita immeisiä. Tästä on se nekko. Eipä näe ketään. A few more questions, please. Thank you. He didn't know Kate very well. Minkä takia tuo Kate's driving licensekin on tossa sinisen? Siis vihreän. Ei vihreän, niin. Mä en tiedä mitä tää meinaa. Tää värit. Meinaks tää näitä, että näitä voi niinku yhdistellä keskenään niinku näitä tietyn värisiä sanoja? En minä tiedä. Vittu toi oikein on ihan kiva tietää. Mut se ei ollut siellä instructioneissa. Että... Nee. No mut nee. No lukeekohan se siellä? Pitäisikö se käydä katsomassa? Niin, no voihan se käydä. That's all for the moment. Thank you. Tavaten näin. Miksi noi on vihreänä nyt tossa niinku tossa? These must be from the same interview but from two different items. When you select reply, it's been added to the contradiction box to the right. Replies to what stay to that green and Cenk indicates the suspect. Delivered. Mun deliveries. Okei, niin tässä mennään niinku keskiyöhön asti. Nyt after introduce a new scan sanoo tässä. Please find a subject to meet. Ei tässä kerrota mitä noin meinaa. No kelaa nyt nää kaikki vitun läpi, jos...
Joo, ei tässä sanota. Mutta niin täältä pystyy replayä noin skenet. Näköjään joo tästä joo. Oliko se... Broken bubble window. Niin, täältä pystyy joo nousi. Joo, on ihan selvästi sama teippi tossa. Jep. Kyllä. Kyllä, siinä on ihan sama teippi. Siinä. Jep. Tot on muuten ihan pakko. Tuo on aivan varmasti, että sitä käytetään tässä jotenkin. Ask you a couple more things, please. Hasn't seen the license before. Onko se sitten tähän? Tape it over the broken window, make it safer. Joo. Ei. Niin, mutta toisaalta... Se on tiukkaa niinku pairing clients. Mitä parring meinaa? Niin, varmaan niistä sellaisista, ketkä niinku rupee riahuttaa tolleen. Niin, mutta sit se antoi sen olla siellä kuitenkin. Mut kun ei ne ollut pubissa sisällä. Niin, kyllä niin totta. Mutta toisaalta, missäköhän kohtaa toi on teipannut sen vitun ikkuna? Niinku missä kohtaa se, siihen driving licenseen on tullut sitä teippiä. Mm. Vai onko se itse edes teipannut sitä vai onko toi niinku toi Kate teipannut sen ja siksi sillä on sitä teippiä siinä? Voi olla. Vai onko tää nyt niinku oikeasti vaan joku sattuma, että siinä on samaa teippiä? Mut siinä kyllä sanotaan, että se teippi löytyi siitä, että se on ihan sale joku with piece of tape. Se on ihan... Niin. No kyllähän mä ihan vitusti, että minkä takia noin jotkut on vihreänä. Onko se noin mullekin noin samat aina vihreänä? No pitää katsoa kohta, mutta... Joo, tuo punaisen mä ymmärrän, että sitä ei voi niinku käyttää, että se on niinku sellainen käyttöitemi. Niin. Meinaisiko tää vihreä sitä, että nämä on niinku todistusaineistoa? Niin joo, niin ne on fyysisiä itemet, se meinaa jo siitä. Joo, niin joo, totta joo, varmaan joo. Niin, mitä sulla on niinku mukana, joo, mitä sä voit näyttää. Joo, ja tää punainen tarkoittaa sitä, että se on itemi, mitä voi käyttää. Se on hyvä, ettei mindfuckannut tohon nyt enempää sitten. Joo, se on varmaan just se. Tässä nyt on ihan sale joku, että... Se kohtaa Kate was very drunk, vittu. Kun ei enää vittu muista saatana. Niin, no siis, kun se oli täällä baarissa, Kate was very drunk. Sitten hän sanoi, että se on niinku strikti niitten... Niin. Niin tää. Mutta se ei niinku... Olisiko toi? Totta ei voi enää käyttää. Tuossa on se sama teippi, niin mä oon ihan saletta, että pitää käyttää. Onko se sitten... Niin. Tää toinen vaan näistä. Ei. Vittu. Niin ja sitä me kokeiltiin, että se... Niin, vitun kaalakoru hommaa, kun sä oot nähnyt sen, niin se joo, niin kokeiltiin, joo.
voisitko tätä käyttää sitten siellä? Aivan, vai käytettiinkö me tätä siihen? Niin. No en näe nyt oikein näytä tätä teippihomma vielä ainakaan tässä. Joo, ei, se pitäisi jollain tavalla niinku yhdistää tohon, niinku nimenomaan tuohon teippiin, että tuossa lukisi jotain, että driving license has the same tape as the window. Niin. Jotenkin tolleen. Muuten se, että kun sehän sanoi, että se ei nähnyt sen Simonin ikinä ajaa, vaan sillä pyörällä. Joo, se James. Niin Mut niitä voi Simon sanoi, että se pyöräilee koko ajan. Joo, mutta ne on kahden eri ihmisen kertomukset, niin, niitä ei voi yhdistää toisiinsa. Niin. Mä kiinnitin siihen heti huomiota, mutta kun sä et voi yhdistää niitä toisiinsa. Sen takia, että se on toisen kertoma. Sehän tässä nyt on se ongelma. Nyt on kyllä hankala paikka. Toisaalta kun täältä me ollaan nyt yksi tällä saatu jo, niin saisiko niitä jotain muu? Be back later on, if that's okay. Kai sitä Jamesia, me ollaan sitä vähiten käyty katsomassa. Sitten aukeisi joku detaili, mitä ei olla nyt vielä taju. Just a few more questions, if you don't mind. No täsmää hyvin nämä kaksi asiaa keskenään. Joo. Milloin se on sanonut, että se osti siltä sitä viinaa, tästä kaleja? En tiedä. Sitäkään ei pysty mihinkään näihin sit periaatteessa yhdistämään. Niin. Elleikö se tuu sitten, kun katsoo uudelleen tuon Samus Homebrew, että sanoiko se siinä jotain aikaa, mutta en mä kyllä ole varma, että sanoiko se mitään siitä. Niin, mutta se pitää olla kuitenkin tässä, niin, että sä voit käyttää sitä, niin sillä ei ole sinänsä mitään väliä. Tunti sen Emman kautta. Ei ollut sen kanssa niin missään sosiaalisessa tekemisessä. Ainoa vaan, että se yksi sanoi, mutta sitä ei voi käyttää, että se myy sille sen peili. Niin, ja siinä peilihommassa ei vissiin... No jotenkin siinä peilihän tää nyt ristiriita varmaan liittyy jotenkin ehkä. Tällä ei pysty käyttämään sitä. Niin, mutta se on tuo Photo Frames and Paint. Niin tää makes black scrying. Mirrors just pay one way of scrying. Scrying prostitutes for various reasons only makes the mirrors for others. Doesn't make a profit. No, voisiko se olla makes black scrying mirrors ja sitten ei on nähnyt tuota keittiä. Sitten täälläkään ei oo sitä... Niin, can't remember. Mutta se pitää yhdistää sen sanomisiin, niin se on... Niin. Ei tiennyt kuitenkaan Simonin pyörästä. Niin. Onks tää pyörä ja sitten tää... Ai niin, mutta tähän ei... Niin. Niin. Niin, että se niinku... Niin, traded herbal sanoi ei vitu. Ei sekään liity sit siihen tarpeeksi, että se... Niin, no voihan se nyt voinut tulla kävelenkin sinne ja sitten aina sitä pyörää tarvitse käyttää. Tässä lukee Alex James muuten tässä vitun lapussa. Jep, onks toi vittu? Tämä nimi on James. No, mutta en tiedä mitään muuta sen nimeä. Niin, muuten, että tässä lukee Alex James.
London, New York, mitä? Necklace Sengate. Pevter. Hetkinen, onko se tää sitten? Niin. Ehkä. Tää joku Alex James tää. Se Se sanoi vaan nimekseen James. Niin. Ja se ei suostunut sanoa sitä nimeänsä silloin siellä. Niin, ei. Ja sit sieltä ylhäältä varmaan niinku... Niin, no en tiedä vittu niin. Niin mihin tän yhdistäis sitten ylipäätänsä? Joo, tää on varmaan antanut sille muuten ton pendantin tää ja sille vitun tolle sille Emmalle. Niin. Tää äijä. Joo. Voi yhdistää tohonkaan. En mä löydä tästä taas mitään. Käypä nyt, voidaan vaan, toi nyt kiinnostaa, niin menet sinne Simonin luokkeen, että Okay, sinne that's näytti it for sitä now. korttia. Thank you. Niin miten se sanoo, että kuka sen tekee, vai sanoiko se siitä mitään? Ei varmaan. Käydään kattoo. Ask about a few more things, please. Freedom Necklace Guard. You know what this is? Yeah. Yeah, I think Emma had one like it. Actually, you know what? Kate had one. I remember because I asked her about it one night when we were all out drinking in college. I was probably pretty drunk. That's what college is all about. Niin tosta sai vaan sen yhden ristiriitaisuuden. Not siis James very often. Ei vittu, että nyt on vaikeet. Olisiko... Niin, no ei tääkään periaatteessa, että jos miettii, että... Ja ei näe sitä usein, niin kyllä se voi ton silti tietää. Niin. Vittu saatana. Onks tätä käyttää, tätä can get to work? No ei vittu. Thank you. Probably be back later. Mitä helvettiä nyt saatana. Kate niinku tuli niinku omana itsenään niinku normaalina. Niin toikaan nyt toihan ihan... Tosta ei tuu mitään ristiriitaisuutta. Ei. Freedom Necklace Guard. Joo.
helvettiä? Mikä tässä nyt on? Ihan hyvä. Vaikkei sano vielä, saatana. Didn't say Kate very often. Oikeet se niinku... Se on Last Friday, se on myynyt noita. Ties, että Kate osti tommosen. Hei, hetkinen! Ai niin kuin se... Hei, niin, mutta ei tässä... Hei, James was selling them last Friday. Niin, ja se pitäisi olla... Ja se tieti, että Kate osti semmosen. Niin, ja se piti olla vanhempia. Niin, tää pitää muuten yhdistää siihen. Eli missä se oli? Tää. Ei oo. No mitä helvetti? Niin, toisaalta sitähän ei kerrota, että milloin se osti sen. Niin totta. Mutta taas voinut olla se. Vittu. Esitätte Pub Monday Night with a Friend. Maanantaina siellä. Siis tää just sitä Necrosia keepitty Kate, tää mun mielestä on vaan se, että ne ei tuntenut toisiaan hyvin. Tää mun mielestä olisi niinku Ei. No vitun Katein naamaa kun tuijottaa, niin onko siinä mitään väliä muuten? Ootko sä varma, että onko täällä niin vammainen peli, että niitä pitää olla tietyssä järjestyksessä tuossa noin? Koska... Niin muuten, joo totta. Mä en ajatellut sitä yhtään, mutta... Niin. Niin, totta muuten. Eli... Että kun meillä on voinut mennä säkällä ne kaikki muut vaan niinku ykkösellä oikein, että silleen niin, on oikeasti väliä. Eli nyt laittaa sen eka tänne, että... Mä en muista kummin päin sen laitoit noin. En mäkään. No kokeillaan ne molemmat sitten. Eli olisiko se niinku näin? Ja niin. Sitten oliko se täällä? Eiku missä se oli se? Se Crying, se vittu Black's Crying Mirror. James was selling them last Friday. Jep. Tulohan tässä aika, niin. Jep. Se on vaan sanottu around on Friday. No tossa se sanotaan ihan selvästi. Niin, jep. Jep, se on se järjestys. Okei, no nyt tietää, että se järjestys on you went home to see your parents on Thursday night, that right? Yes. But you said you saw James at the market on Friday. No, I went to see my parents on Friday night. What time did you go on Friday? Ja sehän oli selvä vihje, kun se empi 8 or 9. Niin. And you didn't see Kate at all on Friday? No. You're not a very good liar, Emma. Okay. I saw Kate. Where? At the pub we were arguing. Go on. What were you arguing about? I'd lent her £50 because she was desperate, and we were just arguing. It didn't really bother me. She just didn't have it. And Kate broke the window? Yes. She did things like that when she was angry. Smash things? Yes. So it was Emma arguing with Kate. But why didn't she want to admit it? In case it gave her a motive? Or something else? Tää on taas sellainen, että mä sain päähän, että oli järjestyksellä mitään väliä, niin mä en enää miettinyt sitä asiaa. Vasta ajatelua vähän aikaa niin järkevämmin. Mä käyn veskis.
tuli tos heti nyt mieleen, kun se lainasi sille Mä en oo Emmalle vielä sen saanut 50. kuulokkeita päähän. No. Noniin. Nyt tuli mieleen, kato, kun eikö tää Emma sanonut, että toi ostaa vitusti koruja, mutta toi silti lainannut sille rahaa. Niin jos yleensä vois kuvitella korut aika kalliita, että millä vitu fyrkalla se sit ostelis niitä koruja. No, sekin on kyllä. Eli, hetkinen. Oliko se Ken Weinstead vai missä vitussa? Vai onko se siinä, onko se Broken Pendantti? Me ei voi laittaa tähän enää mitään. Niin Broken... Broken... eikö tätä nyt voi laittaa? Ne varmaan pystyy. Kate bought lots of new jewelry. Niin, ja sitten se lainaisi. Tuliko se tänne? Lend money. Niin. No. Niin, mutta sä tietysti voinut olla tuhlannut ne rahat. Niin, no periaatteessa kai. No. Se meni siitä. Älä, mitä vittua? No, So you lent money to Kate because she was desperate, but she bought loads of jewelry and things. So why were you lending her money? Well, no, it's because, It wasn't about money, was it, Emma? No. Go on. What was it really about? We were arguing because she was going to blackmail Ryan, the guy from Atlas, over an affair he was having and then tell his wife if he didn't give her the money. Ryan's affair with Kate? No, I don't know. I think he was having an affair with another student and Kate found out. And why were you involved? Because I didn't really agree with it. I didn't agree with what she was doing, even if he did have an affair. Were you friends with Ryan? No, I'd never met him. You just thought Kate was wrong? Yeah. Jahas. Not sure about this. Emma's either on a moral crusade, or there's another reason she was worried about Kate blackmailing Ryan. Jaa. No nyt varmaan päästä sen Ryanille. Thank you. Probably be back later. Voi kuvitella. Eikö ole tullut mitään edistymistä tonne, että... Katsotaan. Niin eikä tullut sitä kelloaikaakaan, että jos kello menee eteenpäin, mutta Katsotaan jos tää nyt avasi jotain. Ovi auki saatana, FBI. FBI, fucking vittu, open up. Onko truvi messille sisään, vittu, se aukeaa, se ovi saatana. Ja sit se on kuitenkin se vitun muslet. FBI, open up. Vois kuvitella nyt, että tuolla Ryanille pitäisi mennä kuitenkin puhua, kun se puhuu siitä nyt puhuu. Mutta ei tullut sitä ajan edistystä vielä, eli tossa on nyt jotain vielä. Mut meillä on nyt, eikö meillä on uusia argumentteja, mitä voidaan ylipäätänsä käyttää? Avasko toi esimerkiksi tohon Couple more questions, if that's okay? Jos näihin lisää mitään. Okei, ei tullut. Onko me nähty edes kaikki juttuja täällä vielä? Ei välttämättä. Katsotaan vielä toi That's all for the moment, thank you. Pystyykö sitä vielä kyselemään enemmän? Tuliko siinä nyt jotain niinku... Tässä Never Met Ryan, mikä... Niin. Tää niinku sanoo... Keitkö sanoo? Niin, Kate wanted to blackmail Ryan over his affair. Joo. Miksi, Kukaan ei ole meittänyt ikinä Ryania. Tämä Emma, joka tässä puhuu, niin ei ole nähnyt ikinä Ryania. Mut eiks tää käynyt siellä vitu seminaarissa? Eiks tää sanonut jossain kohtaa, että tää meni tuon Simonin kanssa jonnekin sinne seminaariin? Ei mun mielestä tää ole ollut siellä. Mun mielestä jossain kohtaa sanoi jotain siitä. Nappas nyt. Kate wanted to blackmail Ryan over his affair. Eli Kate halusi niinku kiristää Ryania Niin. siitä se jostain niinku syrjän hypystä. Mut miksi se lainasi sille rahaa? Mitä se liittyy, kun se sanoi, että se liittyy? Niin, mutta siis ei... Did you hear about an argument in the pub last Friday? No, I wasn't there. You weren't in the village? No, I went home last Thursday night, actually. Eikö toi väärä? Mistäs mä kuulen sen uuden? Se on vissi toi...
Gates-argument varmaan. Did you hear about an argument in the pub last Friday? No, I wasn't there. You weren't in the village? No, I went home last Vai meneekö tää niinku... Thursday night, actually, to see my parents. But you do visit the pub. Oh, yeah, I mean, I know Rebecca quite well. Tuleeko se tästä heti perään? We all went there quite a bit after college. Ei, mistäs mä nyt näen se? Mä en nyt oikein ymmärtänyt, että Niin se ei vissiin lainannut sille oikeesti rahaa, se oli vaan valetta, mitä se sanoi. Niin se oli vaan valetta, mitä se sanoi, että se niin mä luulisin, että se meinaa nyt siitä. Ai niin, ja se antoi sille rahaa ehkä sen takia, että se niinku, tai että Pursued Gate, not Blackmail Ryan, että se niinku antoi... Niin ei se sille välttämättä ole antanut edes mitään rahaa siis. Se niinku yritti estää sitä, että se niinku... No. Mutta sitten toisaalta se has never met Ryan. Se on kuitenkaan ikinä niinku... Niin. Tämä on tietysti kiristäminen toisaalta aina väärin kyllä. Niin. Mutta tuossa voi olla, jos se nyt on käynyt siellä. Mä en nyt ole ihan varma, että onko se käynyt siellä Atlaksen meetingeistä. No kyllä, niin. Mutta en mä tiedä, onko tänne tullut nyt jotain uutta vittu, kun tässä on kuitenkin menty jonkun verran eteenpäin ja ollaan kävelty kaikki nuo paikatkin läpi. Et... Be back later on, if that's okay. Tuosta ei nyt itselle tuli vaan mieleen, että toi voi olla bullshit, että se ei ikinä nähnyt sitä juttua, jos se on käynyt siinä, mutta en mä nyt tiedä sitten. Pitäisikö se vaan kävellä sieltä ihan just täältä päädystä? Joo, niin mä ajattelin, että mä lähden tästä päädystä vaan liikkumaan tonne suuntaan. Chiefille me ei nyt soitella. Käydään tuolla, niin on täällä Brandon Housella vois käydä. Täällä nyt taas käytiin vähän aikaa kattoo tätä autotallia. No, ei ole mitään. Autotalli on vieläkin paikalla. Katsoo jostain ikkunasta, kun joku käännättyy. Head right back to the center. Joo, ja tuolla on behind North Laneillä. Continue along path ahead. Ollaanko me siellä käyty? Ei. Ei. Tää muuten... No niin. Tiedätkö mikä tässä on vähän perseestä tässä pelissä? Nämä kaikki paikat ei näy tässä. Niin joo, niin. Joo, mä niinku oletin sen alkuun, mutta sit vaikka... Joo, kyllä. Nää pitää vaan kävellä. Kannattaa kävellä. Joo, kannattaa kävellä. Et sä voi käydä näköjään. No niin. Always nice to randomly find a key on the floor. No niin, sieltä löytyi semmonen. Ja lisää suurennuslasia vittu. Eikö se taas lähteä pois? Try using this. Tätä voi käyttää johonkin. Joo. Oot sä varma, että se lähti se vitu suurennuslasi siitä? No, kohtamassa. Ei lähtenyt. Lähti vaan kun meni tohon menuun. Improve your spiritual life. Wow. Isn't that interesting? Every Friday 8 p.m. Okei, tätä voi käyttää nyt johonkin, tätä Dropped Silver Keytä. No pääseekö sille sinne satana autotalliin? Niin autotalliin voi päästä kanssa. Vittu kun mä en osaa liikkua tällä kartalla yhtään. Kyllä kuisti. Mulla ei missään pelissä ikinä mitään suunta vasta, aina kun puhutaan Westistä tai jostain. Niin mä oon niinku ihan... No, mä muistin, kun mä katson miten me ollaan kävelty tää, niin mä niinku muistan siitä, en mä niinku edes lue mihin suuntaan me ollaan mennyt, vaan mä tiedän. Mä en lue mitään suuntavasta. Huomaan. Ei täällä sitä ei voi käyttää. Voisiko sitä käyttää sinne Atlakseen? Niin, tai sitten se bubin takana oli kans joku lukku kans. Totta muuten. Hyvä huomio. Käypä siellä enkin tässä. Ei, meniks mä oikeesti vasta? No niin, tänne pääsen. Okei. Joo, ja pitää näköjään noikin koluta sit silleen. Se oli suurennuslasikin. Just looks like junk, but it's too dark to tell. Okei, toi tarvii varmaan jonkun taskulampun sitten. Fuck the business. Atlas, okei. Jaha. I wonder whose mask this is. Rebecca's or Ryan's?
Vittu noita ilmeitä tuolla äijällä ei saa. No, sit tosta me voidaan mennä. Tämä näyttää joltain tutulta. No tää on vittu Dark Hand maski vittu. Tää on Edmund Ei kun Close. siis toi vitun toi... Niin näyttää, mulle tulee ihan joo sama. Mulle toi näyttää ihan sikatutulta. Ensin jossain vaiheessa sanoa, että mulle tulee tosta joku mieleen, mutta mä en osaa sanoa kuka. Sama. No, mehän voidaan. No kai mennään kyselemään tästä perkeleen maskista nyt sitten vittu. Eiköhän me mennä kyselemään toi. Varmaan sitä Rebekalta kannattaa nyt ensinnäisen mennä, kun se miettii, että onko se Ryani vai Rebeka. Varmaan on kiva mennä kysyä paarin pitää, kun mietit sen varastoon vittu pölliin. Do you know what this is? Oh, you'll have to ask Ryan about that. So this is Ryan's. It's to do with one of Ryan's methods on the course. Onko teillä sitten ollut se affeeri sen kanssa? Well, masks allow you to play at being someone different for a while. Students find it quite liberating. So this would be for a student. I think that one's Ryan's, but students do wear them, yes. Asking about Ryan the mask message at Atlas cause mask all of the students roleplay. The thinks the mask is Ryan's. Tää ei kyllä kuulostaa, että tää maski liittyisi tähän mitenkään, kun tää ei ole vissiin sen Atlaksen kanssa tekemistä mitenkään. Niin, paitsi että sillä on se Atlaksen laatikko siellä, niin vähän kuulostaa Niin, mutta siis tää on kato naimisissa sen vitun kaanikaisen vaan. Aiko niin totta joo, hyvä kun sä niin, muistat on paremmin. Yhteys, että... Jep. Mutta Ryan, mennä vaan, on vaikea mennä Thank you. kysyä. Probably be back later. Se juttu sille vittu vielä. Voidaan me vaan näytellä sitä jollekin muulle. No se James varmaan tietää siitä, kun se on joku mystisten asioiden asiantuntija. Niin, ja Simonhan, jos se on se Atlaksilla hommissa, niin sehän pitäisi kanssa varmaan tietää jotain vitu. Oikein tätä nyt kannattaa kaikille näyttää. Juu. Nyt tänne. I'll ask you a couple more things, please. Tuolta, joo. Ever seen this before? No. Should I have? No, it's okay. Siitä ei sitä saa. Doesn't recognize the mask. James on onneksi aika suora ja nopea. Se vittu juttu. That's it for the time being, thank you. Hyvä, että sä pelata mitään turhan päiväsi. Se on samalla tavalla karannut hiusraja kuin meikäläisellä. Olen ohimoilta ihan samalla tavalla. No, näiltä varmaan sitten kannattaa kai kysellä tästä. Varmaan toi Simonilta saattaa saada ehkä parempaa A few more questions, if you don't mind. Have a look at this. Know anything about that? I haven't seen this one, but it looks a lot like an Atlas mask. We use them for some of the workshops and stuff. Really? How? Well, you have to say something boastful or arrogant. You do it first without the mask, and then you say it with a mask. And the point is? Well, it's easier when you have the mask on, isn't it? People are not as afraid to be free about themselves, you know? How did you find out about Atlas? Well, it was advertised. Actually, I think I've still got the... This is the advert that was at my college. To be honest, I've learned more in 3 months at Atlas than I did in 3 years at business school. Can I keep that? Yeah, go for it. I suppose that might be useful as a conversational starter. No niin. Thank you. Probably be back later. Semmoinen maskia ja perkele nyt laitetaan sitä vitu Atlasilla. Voiko tää antaa näyttelee sopivan vähän näitä juttuja, ettei näyttää sellaista overwhelming kauheita määrää tätä paskaa, mitä pitää näyttää niin kuin Ever seen this Overissa. before? Nope, I haven't, sorry. I think I'd have remembered it. What do you know about Atlas? I know that it's a business course. I went with Simon when he first went, but it wasn't really my thing. How often did you go? Just the once.
And you decided it wasn't for you? Yeah, I'd been to something similar, so decided it wasn't for me. Went to Atlas seminar with Simon only went once to Atlas, had been similar course before. Voisi tätä käyttää, että se on nähnyt, mutta se on ollut siellä kerran. Eihän se nyt tarkoita sitä, että... Mutta nyt mä tiedän ainakin, että se on käynyt, kun tuossa menty Atlas-seminaari with Simon, että se on käynyt siellä. Jep. Se sanoi aikaisemmin sen, että se et ainakaan tiedä, mikä vittu Ryaniksi ei tiennyt, vaan kuka vittu se oli. Niin jo, totta. Se... Niin totta, mutta se on itse asiassa, joo kyllä, siihen sitä pitää nyt niinku itse asiassa yhdistää. Joka on se täällä, Kate Argument has never met Ryan, ja only went once. Vai went the Atlas seminar with Simon? Jep, tää. Joo. Jep, se on aika selkeä. You said you went to an Atlas meeting with Simon? Yes. That's interesting, because I happen to know that Ryan is the main lecturer at Atlas. But you say you never met him. Why did you say you don't know him? Mä puhun itseensä pussiin kyllä koko ajan. Okay, I need to tell you something. I just need to make sure Simon doesn't find out. I won't be telling Simon. Ja sitten minä heti kysymään sen jälkeen. And you can't tell Rebecca either. Go on. Okay, so the affair that happened was between Ryan and I. I was having the affair, and Kate knew. So Kate was blackmailing both of you? No, she didn't care about me. It was part of the course, you see, having to take all these risks. She thought it was funny to turn her back on Ryan. She thought I wouldn't care. But you did. Yes, I was already with Simon when Ryan and I, and I didn't want Simon finding out, and Kate thought that he wouldn't, but I didn't want her risking it. And then if Rebecca found out, then Simon would definitely have found out, and then it would have blown up, and it would have just been a big mess. So you just argued and what? Well, she just stormed off and broke a window. And that was it? You didn't see her again that night? No. Are you sure? Yes. I promise. Vittu, sä et oo puhunut kyllä totta. No niin. 7 o'clock. So, Ryan's a bit of Lothario, is he? I think it's time I met this Ryan Rand face to face. Aika selkeä vinkki, että mennään tänne näin. Taas pitänkö kävellä vittu. Niin no ehkä joo, mutta se vaan kerkee kyllä tekee. Nyt nää musiikit on kovalla taas, mitä helvettiä. Ryan! Yes? Detective Inspector Jenks. I'm conducting an investigation in the area. Wouldn't mind asking you a few questions, is that all right? Come in, Inspector. Thank you. Se on aika aggressiivinen tyyli tuolla äijällä vittu saman tien tuolla tuon ketjun. Mä näytin, että se pituttaa aivan saatana vietävästi. Drink, Inspector. I'd better not, eh? Vittu, tää näyttely oikeesti ei saa. So you wanted to speak to me? I believe that Kate Vine was a student at Atlas. Kate Vine? Well, yes, she was. All of this has been thoroughly investigated, Inspector. It was suicide. Well, we have reason to believe there may be rather more to it than that. Really? Well, then in that case, I'd be prepared to assist in any way possible. Thank you. My pleasure. Onks tää nyt se Ryan tää äijä vai se toinen? Ryan about this yet. Okei, no nyt taas saa kyllä kysellä ihan vitusti näköjään. I believe the last time you saw Kate Vine was at the pub last Friday, then you came straight back with some of the students, is that right? Yes, I like to have a glass of port or two after a long day. Benefits of being married to the landlady. How did she seem that night? The landlady? Kate. Oh, Kate. Well, she was her usual self, drunk. That was usual. It was for her, yes. I mean, it didn't impair her ability, though. She was a very bright star, lots of potential, very enthusiastic. So she seemed to be enjoying the course? Well, as far as anybody could tell, yes.
When did you first meet her? When she joined about 3 months ago. And you hadn't met her before then? No. So you didn't suspect there was anything wrong? Well, do you mean did I expect her to drown herself? Of course I didn't inspect her. It was quite a shock. Nobody expected that. Jaha. No semmoista. Have you seen this before? Not that I recall. You don't know whether Kate had lost this or not? No, I've never seen it before, sorry. Vähän näinkytti siinä. Jep. Miksi tää tuli? Okei. Does Simon Thompson ride a bike, do you know? Siinä on jotain. I think so, yes. I think he drives as well, but I might be mistaken. Okei. Niin, also drives, eli mennään niinku autolla ajamista varmaan tossa. Niin. Jep. Screwdriver. Simon homebrew. Have you tried Simon's homebrew? Does he make homebrew? No, I haven't had the pleasure, sorry. Jaha. Know what this is? Yes. It's a freedom necklace. It's a symbol that we use on the course. It's supposed to represent freedom from the chains of your ancestry. Have you ever bought one of these? I haven't, but I've seen the students wearing them. Okay. Have you seen one of these before? I believe that looks like a scrying mirror to me. You have seen one before? Well, I used to have one myself, actually, along with lots of other bits and pieces of that nature. Silly things, you know. Really? Yes, when I was in my teenage years, I had quite an obsession with that kind of thing. I was a very somber child, and well, not that you could tell, always playing fantasy games, reading books about that kind of malarkey, you know. What sort of books did you read? Well, books on black magic, not the chocolates, witchcraft, satanic rituals, that kind of thing. I grew out of it, of course. But you're not into that sort of thing now. Of course I'm not. I mean, I don't need to believe in the supernatural, Inspector. The natural world is far more interesting. Don't you think so? Aha. Satanic rituals. Yeah. What do you know about the broken window at the back of the pub? Oh, Rebecca told me about it. I don't know how it got smashed, though. I told her to tape over it. We can't have anybody cutting themselves. You have to be very health and safety conscious these days. Yeah. Do you know anything about an argument in the pub last Friday? What time? I believe it wasn't long after the pub opened. No. I usually leave for the manor house about 6. I start preparations around 6:30. I like to get a head start. Eli se olisi ollut siellä paikalla, kun se on tapahtunut. Niin, ei. Usually leaves. Eikö se ollut just 6:30, kun se tapahtui? Joo, ei se sitten ole. Joo. Kyllä. Can you tell me about this? Haven't seen that for a while. We had a friend who used to make them for us for the course. He passed away last year. What does the symbol mean? It's borrowed from paganism. It's the symbol of the triple goddess, the mother, maiden, and crone, represented by the waxing and waning of the moon. It's an ancient symbol. It predates Christianity. Some people say that it dates back to Paleolithic times. And is that relevant to the course? Well, no. I mean, it's a symbol we dabbled with, but it's not particularly relevant. We don't use it on the course, no. Oh. Tai eikö sitten Simon sanonut, vai kuka sanoi, että niiden käy? Ei, en mä tiedä. Simon sanoi, että ei se ole nähnyt tämmöistä maskia käytettävän siellä mun mielestä. Niin. Tell me about this. It's the first one we ever had made.
We had it designed by an agency after we'd spent weeks trying to find a name for this place. It took you weeks? Don't be like that, Inspector. I thought it was a rather grand name. Actually, if I'm being honest, I plucked it out of thin air one night in the George while I was having a few gin and tonics. Well, actually, somebody left a book and I stole it. Again, see was first poster of how to sort of snake picked randomly. No ei ainakaan nyt heti tuu mitään mieleen. Symbol are not used to the cause. Niin, Supernatural Now. Mietin vaan, että voiko ton käyttää siihen maskiin. Symbol... Niin. Kannattaako me nyt rupea heti räiskittämään varmaan jotain muutakin, kun tuo kello on mennyt nyt. Niin Joo, mä katon nyt vielä roster Gate at meeting last Friday, Gate was wrong. Mä totta Shade Gate in sit goes. Niin, toisaalta onko tässä mitään, kun se sanoi, että se on tehnyt itsemurha, mutta Shade Gate Insert goes on a bread hack. Niin miksi se niinku päättelisi, että se on itsemurha, jos sen mielestä se on ollut iloinen. Mitä mä tossa niinku mietin. Jep, kyllä. Mut sit taas, että voiko sitä yhdistää mitenkään näihin sen sanomisiin? Toi kohta tulee toi Gates Driving License jotenkin varmaan relevantiksi tässä pikkuhiljaa, kun tuon teipin takia. Tulee se vähän, joo. Goes about the window, but not tolerable. Prevent injury. Ketä kysynyt mitään siitä niitten affairista tää? Niin. Siinä varmaan tarvii jonkun itemsi varmaan, että pystyy kysymään. Se on vaan justiinsa se, että olisi aika niinku oleellista tämän homman kannalta, että se kysyisi sitä, koska se tietää, että noilla oli suhde. Niin, kyllä. Mikä on vähän outoa, että sitä ei... Mutta kun se aina liittyy noihin niin on, noihin, se on totta, mutta se on vähän outoa silti, että sitä ei voi kysyä. Niin, kyllä. Ei muutakaan kuin exploring. That's all for the moment. Thank you. Thank you. Niin, no täällä on varmaan aika paljonkin, mitä on voinut tapahtua. Onko siinä nyt tää toinen huone nyt tässä kohtaa. No täällä ei oo mitään. Puupii voisi olla kans yksi, missä voi käydä nyt. Vaan kävelet nyt sitä saatanan mettäreittiä pitkin vittu. Se on mentävä sitten. Jotain saatanan silakoita ja perseen reikiä matkat. No niitä varmaan löytyy joo. Go ahead into the woods. Go left into the clearing. Clearingille. No niin. Mind not defacing public property, please? What's it to you? Well, I'm a policeman. And that's supposed to make what difference exactly? It means that you do exactly what I tell you to do. Or what? Or you arrest me? No, I'll give you a fine this time. So, if I do something that you don't like, I have to give you some money? What happens if you do something that I don't like? You're going to give me some money? Look, I do not have time to discuss it at the moment. Can you just go? Mitä se teki tohon läpi ton puulle tossa? Se on kuulemma kusella. Pathetic. Onko se mukaan kusella siinä? No sellaistahan se vissi sanoo. Niin, mä just meinasin, että piirskasi tohon seinään jotain. Seinää, kun se puhuu. Joo. Kun sillä housut jalassa, niin se nyt näyttää siltä, että se kusee siihen. What a prize brat. But why would he carve that into a tree? Either he's a die-hard rock fan, or there's more to that symbol than meets the eye. Symbol of the beast. No se on joku vitu satanic ritual thingi. Kyllä. Go back to junction. Ei. Go left and junction. Lake junction. No niin, joo. Jettyllä käydään jettyllä, eikö? Juu. No 2 vitun tyypit on tuolla koko ajan. Sitten left. Ja nyt on Woods Entrance.
Juu, sinne niin. Ai niin, joo, tää hämää, kun niin, tietenkin tää on siinä paikassa, missä sä oot ollut viimeksi. Niin, joo, totta. continue to the path end. Jep. Tulee aina toisinpäin, kun sä tuut. Joo, siellä. Totta kai, joo. Oho. Oh. Happy little, happy little, happy What are you? Private eye? No, I'm a police inspector. Who are you looking for? I'm investigating a death in the village. That student, then. They did one last year, too. Same place. Did what? Drowned a student. Ask that psycho about it. He runs that business cult thing up at the big house. Bunch of nut jobs. Hey, what was the student's name? Liam... something? Onks tää nyt se, mikä sanoi, että kuoli vuosi sitten se tyyppi? Joo. Atlas's reputation precedes them. I think I might call the station, find out a bit more about this Liam. Okei, tässä on näköjään. Hello, DCI Jones speaking. Mike, it's Jenks. Alright, Jenks, I thought you clocked off tonight. Yeah, the chief's put me on a case tonight, the Edenton girl. Friday night, you poor sod. I thought that was sorted out anyway. I wish it was. Listen, are you near a computer? I can be. Yeah, go on. Do you know anything about a death last year? Someone called Liam in Edenton Village? Don't remember it. Hang on, let's have a look. Edenton Village. Yeah, Liam Rogers. Says suicide last year. Suicide? Hang on, 2 suicides in 2 years, both on Edenton. Blimey, you've got your work cut out, Jenksy. Yeah, don't I know it. Right, well, good luck with that. See you Monday. Thanks, Mike. Aha. Semmosta. Niin, mitäs me saatiin sieltä? Liam's Death. Me hypättiin suoraan näköjään tänne näin. Kyllä. Mihin tässä nyt halusi ekana mennä? Niin, no, en tiedä. Siis me käy vähän tuolla pubissa ensin kyselemässä. Onko tänne tullut ketään? Aha, ei näköjään. No kysellään sitten täältä, kun veikkaan, että sille Ryanille joutuu mennä kyllä kohta, kun tästä tulee aika paljon ilmi kaiken A näköistä. few more questions, if you don't mind. Mitäs mä... Niin, no, What do you know about this? It's an advertisement. They had it designed by an agency, I think. And when was that? Last year sometime. Okay. Kuinka moni noista tällaista random tyypeistä, kenen kai pysty käymään tällaisia argumentointia, niin on jotain näitä pelin koodareita. If I did this, would that mean anything to you? Why, is it meant to mean something? No, it's okay. Okay. What do you know about Liam? Vittu vähän You random mean the kysymys to his oleva life? heittää. He used to play in a band, Black Rock or something. No, Black Stone. Very gothic. I used to let them play in here sometimes at the weekends. They were quite good. Did you know there was anything wrong? I mean, why he might have... No, I didn't know him very well. Okay. What's band called? Brian Host the place. And the Bob didn't know. Ja mun veri vielä. Be back later on, if that's okay. Kyllä se on siellä oppeillekin käynnissä. Aina kun käyt siellä bubin takanakin nyt ihan kiltisti vaan vittu. Siellä on joku ryypylä tai jotain muuta paskaa vittu. Ja totta kun pääsee tästä ovestakin sisään. Mutta tänne pitää varmaan laittaa taskulampuissa. Joo, ei tonne tässä oli se, niin, tässä olisi varmaan joku itemi, minkä vois nyt käyttää ja sit pääsit tonne. Mitä ei taida olla muuta kuin voi ja sitten. Kyllähän se löydy sieltä vitun autotallista tai jostain saatana. Jossain kohtaa. Käydääns appeen farmilla. Go up to the steps. A couple more questions, if that's okay. Ever seen one of these?
Seen them around college. What do you know about it? Not much. It's a business course. Ask Simon, he's on it. You wouldn't be interested in that sort of thing? And you haven't discussed it with Simon? Not really. Business doesn't interest me. Liam's dead. Pitää näyttää sille pirun sarvia. If I did that, would it mean anything to you? Yeah. It's a Satanism symbol. Satanists use it. Have you ever seen anyone using it? Lots of people. Politicians, presidents, CEOs. Have you ever seen anyone local using it? Not that I remember. No niin, tää kun on joku salaliittohörhä. Jep. Did you know Liam? Liam who? Liam who died. You mean Liam who killed himself? Yeah. He was in my year, on a different course. What course was Liam on? Can't remember, not mine. What was yours? Plant science. First time I knew about Liam was when he killed himself. Right, so you didn't meet him? No. Joo. Empty Creek, Granaatapallo. Ei tää tähänkään vieläkään saada mitään ristiriitaisuuksia. Okay, that's it for now. Thank you. Mennään näyttää Simonille noita paskoja sitten vielä tulemaan. Mennään takas Ryanin luokse. Käy nyt siinä nyt go up the steps ja kannattaa varmaan käydä siellä kadun pätkän lopussakin vielä, niin oli vielä niin paikkoja. Hieno detaili, mutta mä oon kuvannut nää eri aikoihin tässä, tai mä en tiedä onko tää joku filtteri läpi, että täällä on niinku varmaan joku filtteri tässä, että näyttää, että täällä on hämärä. Niin, tai sitten vaan kamera ollut samassa kohtaa. Niin voi olla, joo. Kun tuolta nyt voi löytyä vielä jotain muut itemsiä nyt, kun kello on enemmän noita ihmisiä kaduilla muutenkin. Voi olla, joo. Go left to west, down West Street. No niin, mutta on tää. Joo, no. Kävelet nyt sitä katua pitkin vaan. Joo, teistä. Tuolla mä käytiin tuolla Brandon Housella. Ei, kun me käytiin siellä pajalla, niin olikin. Ei tapahtunut. Ei ole tapahtunut mitään. No, tullaan tässä pubilla. Me käytiin. Continue head along path. Sieltä nyt tuskin löytyy mitään, mutta voi siellä nyt olla joku. Joo. Left. Nyt käydään täällä. A few more questions, please. Thank you. Tosta kysyttiin. If I did this, would it mean anything to you? No. Why? It's okay. Thanks. Vittu toi ilme. Show you tease. Se on kyllä huikea näyttelijä toi. What do you know about a student called Liam? Committed suicide last year. Only that I didn't know really well. Didn't know aivan very well. Ei tunne kovinkaan hyvin. Olisiko kyllä kannattanut kysyä, että mitä se niinku tieti siitä, että pistää, että niinku... Joo. Thank you. Probably be back later. Voit sille Simonilla ohi mennä sanoa, että sun muijas. Aha, kato. Oliko se toi Esso muuten viimeis päällä? Ei. Joo, näköjään. Smells nice. What is that? Koska tosta ei päässyt enää suoraan tää Simonille. No, I used to be more into it. No, I don't do it so much. Used to grow my own herbs and everything. What, here? No. At the farmhouse where I used to live. Oh, where was that? That's where James lives. Yeah, we used to share a house together. The farmer used to let us use a corner on his greenhouse to grow stuff.
didn't know you knew James that well. Well, didn't really get on. Where are the greenhouses? Well, it's just through the farmyard at the back. Interesting. Pääseekään sinne nyt? Ehkä. If I did this, would that mean anything to you? Who did you see doing that? Someone in the woods, carving it into a tree. That was Kyle. It's a guy from the course. He's an idiot. And where does he live? I can't remember. Somewhere outside the village? The three fingers thing is something the students started doing. It's something from the course. The three freedoms. The what? The three freedoms? It's from the course. It's a phrase. Free to be free. Free yourself from the things that are holding you back, right? Things that stop you being successful. What are they? There's fear of failure, guilt, and doubting, self-doubt. You believe that? Yeah. Guilt ruins lives. It stops you looking forward. It serves no practical purpose. It's basically destructive. Right. Free to be free. Not the most original slogan, but I wonder how far this freedom goes. Eikö siinä maskiskin ole joku 3 jotain? Niin oli jo. Orkesta tai jotain, että liittyykö se jotenkin sit niihin? Voi olla jo. What do you know about Liam? Liam? Local lad. Took his life. Oh, that Liam. Yeah, I heard about him. But you didn't know him? No, I know he went to college, but didn't really know him. It's sad though. Okay. Joo. Ai niin, tätä voi käyttää nyt tätä freedom phrasea tässä. Tässä varmaan pitää. Thank you. Probably be back later. Do you know the phrase free to be free? Yeah. It's an Atlas thing. I first heard it when I went with Simon. What did they say about it? They said that you shouldn't feel guilty if you do something wrong. I don't agree with that. No? No. No, I think you should feel guilty if you do something wrong. What did Simon think? Hmm. I don't know, but I don't think he agreed with that either. Niin, no, niin. Vähän liity siihen, niin kuin siihen, kun on se affeeri sen kanssa. Ja sitten tietenkin, jos murhaa jonkun, niin että vapauttaisi sitten itsensä tunnon tuskista. That's all for the moment, thank you. Eli päästikö me nyt sinne Gardeniin vai Greenhouseen, mistä puhuu? Ei me ainakaan kartasta päästä. Tässä sanoiko se ollut sanoa, että jossain Appeen farmin takana? Niin. Katsotaan, jos täältä pääsee niinku kävelee sinne. Niin. Go over to the Abbey farm. Pääseekö tätä kautta nytkin? Vai puhuuko se niinku tästä? Tässähän on greenhouse, puhuuko se vaan niinku suoraan niinku näistä? Simon mentioned another greenhouse on the farm. No niin. Must be up the hill over there. No niin, nyt pääsee jo. I wonder if James knows this is here. Don't know what it is, but it'd be interesting to see what he says about it. Joo. Siellä oli. Rajat liias. Jaha. Pitäis varmaan käydä kysymässä. James, onko tässä sun pussukka? Se etsii kilo marihuonaa täältä sun takapihalta. Voitko selittää vähän? Tänään on perässä. Ask you a couple more things, please. Meillä on freedom phrasea.
Ever hear the phrase free to be free? Heard anyone use that? Nah. What is it, a song? No, I don't think so. Doesn't matter. Could you tell me what these are, please? I found them in the greenhouse. Been snooping around on the farm, have we? It's called investigating, James. Yeah. It's just mint. Mint leaves. For cooking. Yeah, I heard you were a bit of a budding chef. Dabble a bit. Won a few competitions. Very impressive. So you normally just leave packets of mint lying around? Must have dropped it. Kyllä. Siinä paketissa on kyllä mitäkö se meinaa. Sitä en tiedä, mutta minthän siihen sopisi. Mutta on... Ei ainakaan vieläkään keksi mitään ristiriitaisuuksia. Joo, jotenkin vois kuvitella kohta aukeaa, tai se liittyy jotenkin tohon, mitä löytyi tuolta just noita lehtiä. Niin se on Plant Sciencesta kuitenkin degree. Niin no, ei tossa nyt vielä oikein mitään. Be back later on if that's okay. Tietenkin noita, niin varmaan kannattaisi mennä näyttämään noita tolle. Noita aika paljonkin itemeet, mitä pystyy näyttelemään. Niin, kyllä. Hyvä näyttää näitä vaikka tuolle Simonille. Just a few more questions if you don't mind. Know what these are? No. Look a bit like sage leaves. Haven't seen them before, though. Not at all, no. Okei. Pitäis nyt... Niitä ei tullut siitä Jamesista mitään enempää. Mitäkään vittu on ne sage leavit? Mä en tiedä mikä on sage. Pakelea. No, joku saatanan kasvi se on. Joo. Chase description plant herb uses back Britannica. Kai nyt sit pitäis kasvaa sit. Thank you. Probably be back later. You know what these are, by any chance? No. Sorry. I don't know anything about plants or things like that, but you should ask Rebecca. She used to live on a farm. She'd know. Okay, no niin. That's it for the time being, thank you. Ask about a few more things, please. Ever heard the phrase free to be free? Do you mean the Atlas thing? Yes, I have. Know what it means? It means being free of guilt. What do you think about that? You mean, do I think it's a bad thing? Do you? I mean, surely if you have done something wrong. Oh, but that's the point, Inspector. Most people spend their time feeling guilty over nothing, and that's not a good thing. No. Do you know what these are? Oh, magic mint. Where did you find this? Magic mint. Salvia divinorum. I used to grow it years ago. It makes you trip. In what way? It's a hallucinogenic and legal. Quite a dangerous combination, really. Do you use it? Me? No. No, I don't even take medicines. I like to stay pure. Jaha.
I didn't expect Rebecca to know about growing drugs. I know she claims not to use them herself, but I'm not so sure. No nyt pitää kysyä sitä. Thank you. Probably be back later. Magic Meats. Sillähän oli se bongi siellä mukana. Kyllä. Couple more questions, if that's okay. Kiristelee kelloa. Ever heard of Salvia divinorum, James? What's that, skin cream? It's not a skin cream, no. It's a plant. Really? Don't know much about plants. So you've never heard of salvia? No niin, nyt pystyy ristiriitaamaan. No niin, yes. Tää oli ihan selkeä. Jep, selottiin niitä. No. Ja sitten tällaista... Varmaan toisin pääs pitänyt laittaa. Sitten se oli siellä vittu. Missä se James Dickery, se oli siinä Liamsteadissa, se oli. Täällä. James Dickery is in plant science. So, your degree is in plant science, but you don't seem to know anything about plants. Well, I've still got a lot to learn. So you're still saying you've never heard of salvia? Didn't say that. So you have? Maybe. And you do grow it? Yeah, it's legal, why not? What do you do with it? I use it for explorative purposes, meditation. And does this involve anybody else? Why? Do you sell it or give it to anybody else? No. Sure. Yeah, it's just for me, nobody else. And that's the only drug you grow, is it? Feel free to go and look if you want. It's okay, I'll look later. The only drug he grows? I'm not sure I believe that, James. Then again, would someone growing illegal drugs bother growing a legal one? Niin. Eikö se sano se Simon, että ne... Ei Simon ehkä voi kans käyttää tota saatana samaa systeemiä kyllä. Ja voi olla, että kun se sanoi, että se on sage planttiin mukaan, sage leafia, niin se tiesi, mitä se... That's all for the moment. Sanoo. Thank you. Varmaan siellä greenhouseilla kannattaa käydä pööpöillä varmaan vielä jossain kohtaa uudelleen. Few more questions, please. Ever heard of Salvia divinorum? Salvia divinorum? Magic mint, same thing. Oh yeah, you mean the drug? Yeah, I've heard of that. Yeah, ever tried it? Like once or twice, yeah. But it's not really my sort of thing. It messes with your brain. I've never tried any other drugs either. Well, nothing like that. Nothing hallucinogenic. Okay. Niin, täällä oli se herb siihen vitu kaljakohtaan. Siinä voi ehkä olla yksi. Kun se tekee sitä vitun kaljaa tää. Tähän sanoo, että onko siinä Hope Brewssä, että Niin, onko se tuon Box of Old Bottles? Oo. Nehän vaihtaa sitä keskenään tohon. Niin, kyllä. Niin, mutta mä en tiedä kyllä vielä, että onko tuolla jotain muita huumeita, kyllä sitä ei tiedä. Kun sit se voi olla toi Nevertheliden ja Otter Hallu. Niin, tässä on tietysti tää Has Tried to Salvia few times, mutta tää on niinku sitä samaa. Niin. Mutta tässä se vaittaa, että se ei ikinä nähnyt näitä. Niin, kyllä totta siinä on jo. Okei. Okay. No niin, no tossa se myönti tossa, että se on käyttänyt sitä. Että... Niin. Siinä selvä. Be back later on, if that's okay. Ever heard of Salvia divinorum? Yeah, I've heard of it. It's a drug, isn't it? Yeah, hallucinogenic drug. Ever tried it? No, I've never taken any illegal substances.
liikalla. Pitäisikö siellä greenhousella käydä vielä pööpöillä? Okay, that's it for now. Thank you. Kannabis sativaa jossain perkeleen nurkkaa ilmestynyt. Tästä on joku crack-kokainen laboratorio. Juu. Siinä alemmallakaan greenhouse tuskin on, mutta voin sen käydä. Kannattaa tonne kattoon. Eipä oo. Sitten sitä varmaan pitää mennä pommittelemaan sitä yhtä saatavaa satanikkia. Joo, tää pitäisi olla varmaan aika easy biisi varmaan. Tähän varmaan joku ristiriitaisuuden saat kaivettua kyllä. Jep, siitä kuolleesta mukulasta ja sitten siitä satanik-rituaalista ja siitä... Joo, tässä on aika paljon. Aika helvetisti nyt tuota dialogia, mitä tosta on avattu. Ask you a couple more things, please. Mistä se nyt alkaa? Näistä. If I did this, would that mean anything to you? It's a devil sign, isn't it? Is that what you're getting at, Inspector? This is not something you use on the course. Of course it's not something we use on the course, Inspector. I don't even know what that could possibly mean exactly. Siinähän se oli. Doesn't know finger super, mutta Niin pitää vaan saada se... Niin. Mutta voisiko tän yhdistää niihin, että se on lukenut niistä satanik-rituaaleista? Niin, mutta eihän se nyt... Missä ne muuten oli, että se oli niinku niistä? Se oli, oliko siinä... Se oli vissiin ihan siinä, jos... Black Sky... Tämä. Niin, mutta osuuks... Niin, no en mä tiedä, voisit kokeilla. Niin. No ei, jos mä en välttämättä ihan suoraan satanismi. Mietin vaan sitä, kun se Simon sanoi, että ne käyttää sitä, tai ne jotkut käyttää, niin nyt se sanonut vaan, että se ei tiedä sitä. Niin, no. Lähinnä, että sen pitäisi tietää, mutta nyt ei tullut vielä siitä. What can you tell me about Liam? Oh, Liam. You mean the boy who committed very unfortunate, isn't it? Did you know him? Oh, yes. Well, I say know him. I met him in the pub. Seemed very happy sort of person. Well, I say he seemed happy. You can't have been, can he? I seem happy. Can you tell me a bit about the phrase free to be free? Free to be free, my favourite motto. Well, we teach our students that people, they suffer from excessive guilt, don't they? Excessive self-criticism, excessive doubt. Evils of excess, we call them. And we tell our students that if they rid themselves of these evils, then they're free to realise their full potential. Who came up with all this? I have a background in psychology. Honestly? Yeah, don't look so surprised, Inspector. There's an intellect lurking in here. When did you come up with the phrase? When we were based at the village hall. When I say we, I came up with the phrase. Dad's more the money man. And very successful at it too, I hear. Oh, he's successful, but he's not a creative man. Dad suffers from a lack of imagination. Mutta eikö tuo Horns-homma nyt ollut justiinsa se, mitä oli toi Freedom Face? Jos toi on tehnyt se Freedom Face ja se ei tiedä, että ne käyttää sitä vitun. Eikö se nyt mennyt sille? Niin liittyykö se siihen? Ja mun mielestä se liittyy just tuo hand-symboli, kun se näytti sen perkeleen Simon ton, ja sitten se kertoo, mitä ne 3 juttua on. Thank you. Probably be back later. Sitä katsoa täältä, mitä ne on sanonut niistä.
Finger symbols refers to 3 freedoms. Joo. Being students in the wood was Atlas students carpenters the good doesn't serve useful purpose. No niin, eli se pitää liittää tuohon varmaankin, joo. A few more questions, if you don't mind. Doesn't know how the finger symbol could be used, ja Atlas Freedom Phrase. No tuo, eiku Atlas Freedom Phrase tossa. Tää. Niin. Vai voiko se olla phrase, niin. Se on varmaan se ydin tai sitten toiseksi ylin. I said they didn't know how the fingers and could be used to cause. Niin. Olisiko tää toisinpäin? Koska jos se liittyisi tähän, siihen merkkiin, niin olisiko se tää ja... Mutta tässä on se, että kun tää ei ole sanonut, että se liittyy siihen, niin sitä ei voi käyttää sitä vastaan. Se on siinä just se ongelma. Niin kyllä. Do you know what this is? Looks like chopped tea bags to me. What is it? I just thought you might know. I don't know anything about plants, Inspector. What you should do is ask Rebecca. She knows far more about these things than I do. Messy things, growing things. Have you ever heard of Salvia divinorum? No. What is it? It's a hallucinogenic plant, a legal one, at least for the moment. I've no interest in drugs, Inspector. My job. That's the only drug I need. As trite as that may sound. Do you know any students who may have used hallucinogens? No. No, my students aren't interested in that kind of thing. Besides, no one is allowed drugs or alcohol onto the site. I don't think anyone has ever brought drugs to Atlas. Do you have any medicines on site at all? No, we're not allowed. Insurance purposes. Ja se sanoi, että se on nähnyt, eikö se sanonut, että se on nähnyt kännissä sen keitin ja sitten Niin. Näin. Ja sitten se sanoi, että tosiaan on tämä Atlas Primis. Joo, kyllä. Siinähän sitä. Ja ite vetää tossa saatana. Vittu. Ai niin totta, mutta hei hetkinen. No vaan toisinpäin vittu vaikka. En tiedä. Idosa random ja sit niin toisinpäin. Mitä vittua siinä on aika vittu mutta tää on vähän eri tavalla muotoiltu, kun se sanoi, että ne ei niinku, että kukaan ei saa tulla kännissä sinne, eikö se niin sanonut, että huumeinen? Niin. Mutta tässä sanotaan, että se ei niinku... Niin, kyllä joo. Sitä ei niinku niin saa viedä sinne. Niin. Mutta mun mielestä se niinku sanoi sen eri tavalla tossa. Joo. No niin, se on totta, se kyllä juotus koko ajan viinaa, että siihen ei pysty mitenkään niin. Tää on jotenkin niin, tää on jotenkin Jep. Mutta oliko siinä mitä siinä homebrewed vitun kohdassa noista juomista? Sanoiko se siihen mitään? Hasn't tried. Ei. Necklace tuskin liittyy mitenkään siihen. Tää satanikki homma voisi tietysti olla kyllä, mutta... Se on lukenut niistä. Miten se sanoi siihen vittu Hornseen, kun se eka sanoi Daville sain tai jotain tällaista sanoi? Niin. Thinks. Niin. Ja sit se on kuitenkin lukenut, niin. Se pitäisi ehkä olla knows. Niin, mut sit niin. Niin, en mä tiedä vittu. Also no idea about the plants, suggest the repack for... No. Has no interest. 2.
Tää on vaan niinku ihan selvä, kun se sanoi, että se on nähnyt kännissä sen täällä, mutta sen... Niin, mutta sinne ei saa viedä alkoholia, mutta jotenkin niin. Tää mun tekis mieli niinku yhdistää tonne... Tähän näin, mutta... Se niin... Mä muuten keksin nyt ainakin siihen Jamesiin muuten sen toisen vitun. Thank you. Probably be back later. Koska sehän sanoi, että se kasvattaa niitä kasveja vaan itselleen. Mut sitten se Simon on sanonut, että se on vetänyt niitä vitun kasveja, niin vie se nyt. Niin se kans, mut kun mä ajattelin samaa, mutta se ei puhunut siitä silleen, että se voisi niinku... Simon on sanonut sen, mutta toi ei oo sanonut sitä. Se sanoi, kato, eikö se oo sanonut sen Traded Herbal Tea? Niin onks tää sanonut sen? Mun mielestä tää just on sanonut. A few more questions, if you don't mind. Täältä sen näkee. Joo, tämähän se itse asiassa sanoo. Mä muistin, että on toisinpäin. Traded his Herbal Tea. Joo, ja sitten täällä on se, että... Joo. Aha. When you say herbal tea, do you mean salvia? Probably. So you traded salvia tea with Simon for his homebrew? So why did you say you didn't give salvia to anybody else? Did you give it to anybody else? How many people did you give it to? Did you give it to Kate? No. How about Liam? I didn't have anything to do with him dying, if that's what you mean. So you did give him salvia? Yes, I gave him salvia because he asked for it, but that's not what killed him. Well, he committed suicide, James, because of psychological issues that probably weren't helped by him trying hallucinogenic drugs. Didn't commit suicide. You don't know anything about him. You don't know what happened. Okay, so what happened then? Do you even know about Third Eye? Go on. You don't know about Third Eye. If you don't know about Third Eye, you know nothing about Liam's death. I mean, forget salvia. Fine, tell me then. Third Eye was a cult. We had our very own psycho cult operating right here from our village hall. And I got rid of them, single-handed. I'm the one who got rid of Third Eye. Did they tell you that at the station? Okay, start again. They were what? You don't know anything, do you? Look. They were reeling in students, pretending to be some sort of happy life course, you know, we can make your life better sort of crap. Then they were putting everyone through this brainwashing program to make them compliant, and selling them on. It's all there. What do you mean, selling them on? Selling them. Like objects, commodities. To who? To anyone who could afford them. Top politicians, famous celebrities, wealthy businessmen, you name it. What for? You don't get it, do you? Third Eye were making and selling slaves. They were black market slave traders. They were wiping people's personalities using ECT, brainwashing, cocktails of hard drugs, deliberately turning them into perfect slaves. You know how much slaves are worth on the black market these days? No. Millions. And I'm talking per slave. That's why anyone who stood up to them and threatened to go public like Liam was just killed off. They didn't give a damn. So you're saying Liam was murdered by Third Eye? Exactly what I'm saying. That's why I started looking into it. They were all saying it was suicide, but there's no way. So, did you ever actually meet Liam? I found out about him. And how did you find out about all this other stuff? It's obvious, you can tell. I met some of the students. You could see straight away there was something wrong. They were like zombies. And I can tell when someone's got ECT damage or when they've been through mind conditioning. It's just obvious. I mean, US military used all these techniques back in the 50s. It's all documented, you can read about it. They showed all the same signs. So, did you ever actually go to a meeting? No, but I knew what went on. How? From what people said who'd been through it. Okay, so do you know anyone I could speak to who did go through it? Well, look, it doesn't matter. Why did they close down if it wasn't true? They just closed down and disappeared overnight after I put all the flyers up. Bit of a coincidence. But that was just after Liam died. Yeah,
And do you think that had anything to do with it? Maybe, but it was the flyers that forced them to close. Okay. Do you mind if I keep this? Yeah, you investigate it. It'll all come out. Third Eye definitely killed Liam. Well, that was a lot to take in. Does James really believe all this stuff? This is the first I've heard about Third Eye. Question is, what's their connection with Atlas, if there is one? Joo, niin on toi sama toi, mikä tuossa keskellä. Eikö se oo siinä? On se tuossa keskellä. Kark mask. On joo sama. Onhan se ihan sama saata. That's all for the moment, thank you. Toki doesn't recognize the mask, kun silloin toi logo. Ai hetkinen, mut katsoks sä et voi käyttää, ei voi käyttää. Toi on antanut sulle toi itemin, niin sitä ei voi käyttää. Mä mietin, että kuka muu sanoo, ettei se ei recognize saa Mut toi antoi ton. Tuolla nyt Atlaksessa. Tää nyt saattaa aukea tää homma tosta. Voi olla joo. Uuttiin hommasta. Couple more questions, if that's okay. What do you know about this? Not much. So you've never seen this before? You don't know anything about Third Eye? Well, I don't remember seeing it now. You don't recognize any of the symbols on it? Sorry. Okei, no niin. Nyt tässä on selvä, että se on siinä maskissa. Jep. Jep. Joo, mä sanoin siinä maskista, sä sanoit, että siinä oli joku... No niin, jep. Niin, symbol of mask revealed triple quadras. No niin, toi oli ihan selkeä. Aha. Ryan, you've just told me all about the moon symbols on the mask. Then you're claiming you don't know anything about the symbols on the flyer. It's all the same thing. Oh, actually, yes. Sorry, yes, I do remember that. So what did you know about Third Eye? Oh, not much, really. Never came into contact with them. That explanation was way too short. Ryan's definitely hiding something. Ei ihan vai. Only know what you heard about the third eye. Never came into contact with third eye. Nämä kaikki Investigatesin pelit muuten menee johonkin tällaiseen salakulttimeininkiin ihan joka kerta. Jep. Me ei voi millään tavalla osoittaa, että Third Eye liittyy johonkin Black Culttiin tai... Niin. Joko me tarvitaan lisää tai itemsia tai jotain, mitä ei löydetty tai jotain. Be back later on, if that's okay. Mikä liittyy jotain tavalla siihen viinaan tai niihin huumeisiin, joku systeemi. Tää on vielä jotain juttu, mutta... Ja vasta. Tätä nyt voi käydä näyttelemässä tätä. Niin. Oho. Just tänne on. Mun piti mennä. Tänne vaikka näyttämästä. A few more questions, please. Thank you. Have you seen this before? Don't take any notice of that. Why? James Wilson is a fantasist. He spends his time pretending to cast spells in the woods. He's not exactly a stable person. And, I heard that he was involved with growing cannabis. Really? Well, really? Don't quote me on that. So you don't think there's any truth at all to this? None at all. Oliko siellä perässä Sekoboltsista systeemiä ehkä Jamesin suussa? Niin oli, mutta hän on sanonut, että se on joku salaliittoteorikko, että tuohon nyt ei kannata niinku uskoa kaikkea mitä sanoit. Ei tiedä yhtään mihin suuntaan tää peli menee, että meneekö tää nyt sit oikeesti jonkun tosiaan salakulttihommat. No nyt ainakin tietää, että James on sen etunimi eikä vittu sukunimi. Jep, niin on jo totta.
Niitä on James Wilson sen nimi. Mutta muuten nyt kerrottiin sen koko nimi, että onkaan tolla joku merkitys jossain. Ehkä. Käsitellään vähän toisenlaisia spelleisiä. Mua vaan kiinnostaa, että puhuuko tää tosta Jamesista enempää, että kun se sanoo, että se kästää taas spellejä metsässä. Ja onko täällä jotain, että missä vitussa se on se peili? On se Black Scrying Mirror. Niin se on tossa. Okei. Mä mietin, että olisiko siinä ollut sit Ryanista jotain, mutta ei Ryanista kuin tosta Jamesista jotain, mutta ei. Thank you. Probably be back later. On pitää käydä taas työntää pissaa. Tää on kyllä vaikuttanut yllättävän kovaa pelit kyllä. Tää on vaikuttanut kyllä aika yllättävän hyvää. Tää on ollut ihan sika hyvä, ei niinku tee mielessä lopettaa. Ei vielä väsytä ihan hirveästi. Voi vielä ainakin mun puolesta jatkaa. Joo. Tää on ihan sika hyvä itse asiassa. Tosi koukuttuu. Unohtu kokonaan, että mitä mä olin nyt tässä tekemässä tässä. Varmaan näyttää sitä perkeleen Dry Flyeria jonnekin muulle. Juu. On ne varmasti. Ask you a couple more things, please. Have you seen this? Yeah. It was all over college last year. James made it. Idiot. So you don't agree with what I'm saying? No, I don't agree with anything James says. He's absolutely crazy. He thinks that the government has been controlled by aliens and that we're all bugged. He's nuts. No semmoista. That's it for the time being, thank you. Have you seen this before? Oh, is this the thing that James did? Yeah, I've heard of it. What do you know about all this? A third eye, I think they were called? I don't really know anything about it. I mean, I've heard about Liam's death, but all I know about Three Eyes or whatever is on this flyer. So you hadn't heard about Third Eye? No, sorry. Ne ties niistä symboleista. Nee. Niin tiesikö tää niistä? No, mä en vaan kattoo se. No, cardboard mulla on tuolla. Niitä ei niin se sanoi, niin se ei tunnista niin. sitä, joo. Mutta se tietää, että sitä on niinku käytetty Atlas-seminaareissa. Joo. Voisi yhdistää siihen, että sitä kuitenkin missä on tuo symboli on käytetty kuitenkin siellä.
En mä edes kun se tuohon maskiin tunnista. Niin. Thank you. Probably be back later. Vähän kiinnostaisi vaan, on näkyykö niitä vitu pummeja tuolla vieläkin tuolla kadulla vielä. Niille näet. Niin joo, täällä. Kimpa. Se on toi go along the path to the right. Täällä on se vitu juoppo, mutta en täällä enää ketään. Joo. Taas löytyykö täältä ketään muita? Vietin me käytiin. Ei, me ei voit mennä sinne jätille nyt uudelleen sinne tullut. Eiks tuolla Junction? Right. Niin täällä go right to the clearing, niin tää se siihen puuhun teki sen vitun. Täällä ei oo ketään. Hetkinen, ollaanko nyt kysytty kaikkea kaikilta? Mä en oo ihan varma, kai me ollaan nyt. Jos me ollaan vaan löydetty täältä niinku nyt kaikki vaan. Me ollaan kaikissa paikoissa käyty. Niin mun tossa ja sitten Greenhouseilla tossa ollaan käyty. Sitten siellä autotallin ovella me ollaan käyty useampaa kertaa, siellä ei tapahtunut mitään. Repökkön pubin takana ollaan käyty. Käytiin tuolla, missä me löydettiin se flyeri. Kysyttiinkö me sitten Rebekalta noin, täältä me nähdään itse asiassa kaikki nää? Kyllä me kysyttiin tästä. Joo, se sanoi joo, että se James on tullut. Ai niin näitäkin voi muuten käyttää, näitä. Tästä voi niinku yrittää käyttää jossain. Niin joo. No ei voi ainakaan vaikka hirveä. Tätäkin voi käyttää. Ne. No siis kaikki, no mitkä on vihreät. Niin vihreät voi käyttää, totta. Niinpä muuta. Tiedä. Mutta näissä on missään itse missä hirveästi järkeä käyttää vielä. Mä mietin, että voiko tätä käyttää siihen ikkunan kohdalla siinä huoneessa. Tai siinä missä nähdään se, että se voi niinku yhdistää siihen teippaukseen. Niin, joo silleen. Kun tää menee tänne. Joo. Voisiko nyt käyttää tota täällä? No voi sit kokeilla. Jos se pitää tulla itse bongaa. Joo, nyt. Niin. Okei, mutta toi olisi käynyt järkeä, että olisi voinut niinku verrata siihen teippiin. Joo. En näistä muissa itemeissä kyllä oikein mitään järkeä vielä ollut. Niin mä mietin vaan siellä, kun siellä yhdessä paikkaa sanottiin se joku meeting, oliko täällä? Niin se on siellä. Tänne niin, niin täällä oli ennen tämän kultin tää systeemi täällä. Niin mä mietin, että voisiko täällä käyttää sitä, kun siinä sanottiin 8 PM joku kokous jossain, niin voiko tätä käyttää tässä, jos tätä näyttää siellä? Niin, mutta toi on varmaan kato vanha flyeri, mikä tossa on, koska niin. sanoi toi, että ne ennen piti niin tapaamisen villakehallin. Niin. Tää on villakehalli justiinsa. Ja nykyisellä niin on toi paikka. Joo. Toi Atlaksen toi mansioni vai mikä helvetti toi. Voihan se olla, että meidän pitäisi tietää se viimeinenkin ja siitä Raini vai mikä helvetti sen nimi nyt on. Ihan tyylikäs autotalli. Mitähän tässä nyt pitäisi tehdä? Ketään? Okei. Ai niin jo, tässä saa niinku näitä viihtoa. Niitä on se vihjin juttu. Okei. Mä saatan. En käytä tota. Ehkä me pitäisi tietää sitten. Me ollaan mun mielestä kyllä käyty joka mestassa. Nyt pitäisi löytää joku ristiriita varmaan sitten. Jostain. Niin varmaan. Mä katsotaan, mä veikkaan, että täältä voi vielä löytyä jotain ristiriitaisuuksia. Niin varmaan. Siinä niin helvetisti oli sitä dialogia, että... Just a few more questions, if you don't mind. Never came in the contact. Mutta toisaalta kun tuossa on tuo Third Eye Flyerissa oli, että Only knows what... Niin, no, mutta eihän toi ollut mikään saatana kultti, vai mitä toi oli?
Vitsi kun sitä ei That's all for the moment. Thank you. Tässä pitää aina mennä exittiin, kun me nähdään täältä, mitä James on sanonut siitä. Miksi tätä nyt aina kun se James antoi tän meille? No, mutta kuitenkin kun se oli kultti, niin kun se on lukenut niitä saatanallisia rituaaleja, että voisiko ne yhdistää niin, no, mä sanoin silloin, että voisiko ne yhdistää siihen. Ask about a few more things, please. Menisiköhän ne nyt sitten toi on? Lait siinä eka metsiin, missä kohtaa oli se vitu. Se on täällä. Joo. Just read about black magic, satanic rituals ja sitten oli. Ei voi yhdistää. Niin meidän pitäisi tietää, että toi niinku on jollain tavalla yhdistää se, niinku, että toi on satanic rituaaleja. Kyllä. Mutta Invent File Based on Village Hall. Eikö se Village Hallilla ollut justiinsa toi? Ei kun se kato, kun se ei ole ollut siellä Village Hallissa, mutta ei enää. Silloin kun tää on perustettu tää paska. Niin, mutta eikö siellä Village Hallilla käyty myös niitä, missä oli justiinsa toi vitun Third Eye? En mä tiedä. Yep. Yes, mä arvasin. According to the flyer, this Third Eye group was based at the village hall, is that right? Was it? That's where you were based, wasn't it? Yeah, you said you invented the Atlas phrase free to be free while you were based at the village hall. So I did. So you must have come into contact with Third Eye at some point. You were using the same hall. Yep. Well, I'm afraid I haven't been entirely honest with you, Inspector. Go on. You see, Third Eye is, or was, Atlas under a different name. Sorry. Atlas is Third Eye? In a new improved form, yes. And you ran Third Eye? With Dad, yes. So you must have known Liam. You didn't just meet him, did you? Yes, I knew him, Inspector, but don't get your hopes up. All of this has been thoroughly investigated and cleared up. You've been investigated about his death? They dropped the case. We didn't have anything to do with it. Well, when I say drop the case, I mean a police investigation is one thing, but what the public thinks is another. They threatened to go public, and then James bloody Wilson started distributing his flyers, and that was it. No choice. There was an end to it. You had to change the name. We'd already paid the family an out-of-court settlement. I thought that was an end to it. But then James and his cronies, they wouldn't leave it alone. So we had to close down, buy a new place, rebrand. So eventually, we reopened here. As Atlas? As Atlas. And it worked? Up till now, yes. So you knew James Wilson too? We knew James, but he didn't know us as such. Oh, he was very quick to shoot us down, but he didn't do anything like actually coming to the course to see what he was about. So James wouldn't know that you were now running Atlas? Not unless he came to one of our courses. How much of all that stuff was true? ECT machines, brainwashing. I'm afraid that exists only exclusively in the mind of Mr. Wilson. All we do is make better business people. We challenge their prejudices and presumptions. Why don't you come along and see for yourself? The course starts in 15 minutes. Excuse me, Inspector. Hello. I can't come back now. Well, you have my car at the moment. All right. All right. See you later. That was Dad. I have to go back. You can come and meet him if you like. Well, I might come and have a chat. Come with me. To be perfectly honest, Dad's a great businessman, but he lacks imagination. He does, however, believe in the power of the individual, when taught by the right teacher, of course. Ryan, in here. Just coming.
He's through here. Huh. To whom do I owe the pleasure? Detective Inspector Jenks. I'm investigating a death in the village. I believe you knew Kate Vine. Oh, I thought all this was dealt with, Inspector. You do know that Kate Vine was a gherkin short of a Big Mac. You do now. Father. You must forgive my son, Inspector. He still can't summon up the courage to come straight to the point. So what do you want to know? Well, a few more questions, if you don't mind. Oh, but I do mind. I'm a very busy man. Try asking an intelligent question, like, do I mind being quizzed about a once promising student who turned into a useless drunk? Ryan, would you mind leaving us for a while? I'll go back to the centre. I have one or two things to prepare. Call me if you need me, Dad. You may begin, Mr. Holmes, although I'm not going to be able to help you. I don't have much to do with the course nowadays, so I can't give you any hard information. That's as maybe, but we No, need... that's as is. But if you want my opinion, I'd be quite happy to give it to you. So, fire away. Okay, thank you. Well, Paul certainly doesn't take any prisoners. It's obvious who's pulling the strings in this family, and I wonder what they got up to in their previous guise as Third Eye. 8 o'clock already. Onko tää ääni täältä pelistä vai? Mikä ääni? Missä kuuluu tuolta pihalta? Vois kuvitella. Eiku tällainen ihme tönk. Tönk. Kuuluu tästä pelistä? Joo, en mä kuulu mitään ainakaan. Joo, kuuluu se tästä pelistä. Ai joo, mulla on sitten sen verran hiljaisen. Ihan kuin joku niinku heilurikello hakkaa silleen. Ai. Silleen kai, että joku vittu hakkaa tuolla tää ovea tuolla pihalla. How well did you know Kate? Hardly knew her at all. Met her a few times. At the course, that's about all. So when was the last time you saw her? Last Friday. I just popped down to the course and about 7. Did you speak to her then? It's possible. And how did she seem? Was she happy, sad, preoccupied? She was drunk. Friday. Oliko se oikeasti runksiin? Oliko se oikeasti edes kännissä, koska kun silloin oli se argumentti silloin, niin sanoiko se perkele missään kohtaa, että se olisi ollut juuri? Ja se oli perjantaina se argumentti, eiks niin? Niin, ja 6:30. 6:30. Ja se on sinne voinut kerran, kun se siinä baarissa voi kävi antaa sen 20 sille. Jep. Do you know if Kate had lost this? It's her driving license. How would I know that? You didn't see it lying around anywhere? No. Did you know anything about Simon Thompson's bike? No. Jos vähän kysyttäisi tuosta ruuvimeisselistä kuitenkin. Tämä vaikuttaa niin Ever tried Simon's homebrew? Simon Thompson? No, I haven't. I wouldn't touch anything that has had Simon's fingers in it. Not very fond of Simon, I guess. On tavallaan aika outoa, miten tää tietäisi Katein paremmin tai tolleen, kun siinä alkuchatissa puhuu. Have you seen this before? Looks familiar. Where did you find it? It was in the woods.
Presumably had something to do with Kate or her killer. Well, that's what I'm trying to establish. Shouldn't it be in an evidence bag, Inspector, in case of contamination? I didn't have one with me, unfortunately. Well, don't go testing it for DNA, will you? It's got yours all over it. Mutta ei vedä silleen. Voisi niinku aloittaa sitten seuraavasta. What do you know about this? It's a freedom necklace. It's a symbol we use sometimes on the course. Little bird in a cage flying away. Freeing themselves from their past is the analogy. So do they get them when they join the course or something? No, not as a rule. I think I bought one once as a present. Oh, not for Kate, by any chance? No, not for Kate. I can't really remember who it was for. A birthday present, maybe for one of the students. Which student? I've no idea. Anta sille Emmalle antasi. Jos se näitä lahjaksi. Mutta se Ryan sanoi, että se ei tiennyt. Se tiesi, että noi käytti noin opiskelijat mutta se ei tiennyt tosta mitään. Ja vähän outoa, että faija tietää kuitenkin. Jep. Mutta kuitenkin Emmalle se oli antanut tää. Joo, ja joo. Sen pojalla ja Emmalla on nyt suhde ja se on antanut sille, niin onks tääkin vittu koetellut bängää sit Emmaa vittu vai mitä vittu? Have you ever seen one of these before? I believe it's a scrying mirror, pagan thing. Ever used one? Why would I use a scrying mirror? So you have no interest at all in this sort of thing? No. Does the Atlas course use them at all? Not at all. Strange question. Tämä kysyä Raffulta, että palvoitko ne. Sitten voi kysyä Gates argumenttia. Niin, se jännä silleen. What did you hear about an argument in the pub last Friday? I didn't go to the pub last Friday. You didn't hear anything about an argument in the pub? Should I have? No, that's fine. Niin sanoiko tää jossain kohtaa, että se oli bubis? No katsotaan, tämän jälkeen mun mielestä ei kyllä sanonut. Niin se vaan näki sen siellä meetingissä, siellä Atlas-meetingissä. Niin, What do you know about this? Looks like a mask. You don't recognize it? Not particularly. Looks like a monarch mask. What's a monarch mask? Monarch is fancy dress outfitters. Ryan goes there sometimes. Ahas. Okay. Could you tell me a bit about this? Had it designed by an agency. And when was that? Last year. Is that when you started the business? Yes, I suppose so. No, kai se pitää paikkaa. Eikö se sano kans, että last year se? Juu. Mutta toisaalta toi business on nyt vaan vaihtunut. If I did this, would it mean anything to you? I presume you've seen an Atlas student doing that. Ah, so this is an Atlas thing. Well, it wasn't exactly our idea. The students started doing it spontaneously to show commitment to the cause. Cute, really. Which student did you see doing that? I'm not sure, but he was carving it into a tree. I told him to stop. Did you really? Why? Defacing public property. That's the most ridiculous thing I've ever heard. What's the punishment for that kind of thing nowadays? Prison sentence? It's usually a fine. All right. What about defiling public liberty? Does that carry a fine too? Oddly enough, the student in question argued a similar point. Is that something you encourage on the Atlas course? We encourage people who put ideas first and moral anachronisms second. Jaha. The problem with the law, Inspector, is that it's out of date. Well, I suppose that's a matter of opinion. However, you still respect it. Respect it? I abide by it. We all play by the book, Inspector, but that's only because of the threat of possible incarceration. Semmosta.
How well did you know Liam? Liam who? Liam, who took his life. Oh. Well, as far as I remember, he was a good student, confident, outgoing. You didn't notice any problems? I believe he had problems at home. Were you there when he died? Yes. And afterwards? You didn't see him after the meeting? No. What was Liam like that night? No. Apart from being drunk, or possibly because of that, he seemed perfectly happy. He was drunk? Well, I assume the bottle in his hand contained whiskey and not lemonade. Lots of similarities to Kate, don't you think? Drinking, depression. Is that normal for the students? People come into the Atlas course for quick solutions to their problems. And when they don't get them as quickly as they might have liked, sometimes their impatience gets the better of them. Can you tell me a little about the Atlas phrase, free to be free? Where did you hear that? I was talking to one of your students. It's a little phrase we conjured up to summarize our objectives. What is your objective, if you don't mind me asking? Mine, or do you mean the course's objective? On the course? The objective of the course is to free people from bondage. We teach that most people are crippled by their past, by guilt, their attitudes, their beliefs, all that kind of nonsense. Guilt cripples people? Feeling guilty in business is like a meat eater feeling guilty in an abattoir. Guilt comes from the archaic emotional centers of the brain. It's a vestige of our animal ancestry, that's all. In business, you heed it at your peril. I'm sorry, Inspector. My house appears to be haunted. Would you mind closing the door? So, you believe that guilt has no place in business? None at all. I have few beliefs, Inspector, but that's one of them. And what if you have done something wrong? Well, that's the whole point. Guilt has nothing to do with it. Interesting opinion. On kunnon kapitalisti. Know what this is, by any chance? I've no idea. Gardening isn't my kind of thing. Rebecca would probably know. I presume you've met Rebecca. Yes, I have. I'm sure she'd enjoy telling you what it is. She's the kind of woman who likes to feel superior. Would probably marry a millionaire and then decide to run her own pub. Yes, why was that? Well, she isn't exactly housewife material. She likes to be in control, like Ryan. Shame, isn't it, that I'm in control of both of them? Semmoinen. Have you ever heard of Salvia divinorum, or magic mint? Sounds like it might be a drug. It's a hallucinogenic plant. Legal, as a matter of fact. I'm not a drug taker, Inspector. I have no enthusiasm for voluntarily poisoning your brain. And you've never seen anyone on the course taking it? Well, if someone had, they wouldn't have done it openly. We don't allow drugs or alcohol on our course. We like to tell students that success is the best drug. Whether you buy into that, of course, is another matter. What do you know about this? So you've been graced with Goebbels' company already, have you? James, our local minister for propaganda. I suppose Ryan already told you about our actual previous incarnation. He explained, yes. Did he tell you anything scandalous? Not unless you count the suicide. Well, these things happen. Was it your idea? The suicide? Third eye. Yeah, I suppose it was. Yeah. As my son had started to atrophy, I decided I ought to give him something to do. And Third Eye was the same as Atlas, teaching business skills? Very similar. So Liam's death didn't prompt you to make any changes?
There was nothing we could do about Liam's death, Inspector, any more than we could do anything about Kate's. It was out of our control. You can't blame me for wondering, Paul. 2 student deaths in 2 years. It's called a coincidence, Inspector. I expect they ate fast food also. But you're not investigating all the local chippies, are you? Jaha. No nyt pitäisi... Semmoista läpändeerosta. Niin paljon tätä informationia taas tässä. Taas tuli tosta, kun se sanoi, että Atlas don't allow drugs or alcohol on the site. Jep. Sitten taas sanotaan, että Kate was drunk. Niin. Ja se oli siellä meetingissä. Sekä ei tästäkin tarkoita sitä, etteikö se niin. Siellä ei saa olla alkoholia. Niin. Possible spoke her. No about Simon's homebrew. Niin, se oli antanut tollasen. Kuitenkin se symboli just... Hei, mutta tässä on ristiriita. Tää on tosta, eikö taas sit Neklasista? Tää. Niin. Neklas looks familiar but can't say certain. Mut sit tässä sanotaan Bird and Gate is symbol to use the cause. Both a freedom necklace for a student. Niin se on niin, no, nämä on ne molemmat niinku ihan selviä ristiriitoja ton kanssa. No. Vaikka toi ja sit tää. What? Menee toisinpäin. Se on niinku oot tosta suoraan. Niin on, mutta kun se on rikki, niin se ei kyseistä välttämättä niinku. Niin, mutta necklace look familiar, mutta jos tässä on Peter Gates symboli just sit koos. Niin, kyllä, mutta toi on vaan rikki, kato tää Broken Pen, että se kokonaan se. Kun sinne sitä häkkiä. No vaan jotenkin tuntuu siltä, että niin. Se nyt näköjään sit on. Insist he didn't buy it for Kate. Niin, suosti hän sillä vitun Niin on, luultavasti joo. Not interested in crying. Atlas doesn't use crying on the cause. Wasn't it a pop last Friday? Didn't hear the argument. King's Masks from Monarch costumes. Ryan used soap. Ja näet, sun poika ei tiedä tosta vitu hand-symbolista. Sitä vaan ei voi yhdistää siihen, kun ei voi. Niin, jep. Liam had Pernon problem was Atlasla. All night at the seminar, siellä saa juoda. Liam had been drinking. Aha, okei, no niin, no täällä oli nyt sit, mihin pystyy Joo. kiinnittää tähän huomiota, no niin. Ei se on väärä, missä se täällä on. Missäkään kohtaa se oli se, ettei saa siellä vetää viinaa. Atlas se on siellä salvia dinomia drug. Atlas don't allow drugs on or alcohol on site. Aha. So if you don't allow drink or drugs onto the site, why did you allow Liam to drink whiskey all night? Well, we did give him various warnings. Did try to stop him, but didn't work. But you let him stay on the course? Yeah, well, we couldn't throw him out. This isn't a primary school, Inspector. We're not the police. We can't enforce these rules. If they pay their fees, they're entitled to stay on the course. And what if they want to take drugs? As long as they do it with discretion, frankly, I don't care if they want to wipe or inject paint stripper all over their faces. Do you store any alcohol at Atlas? No. Is there a kitchen? Why, do you want to go down there and check? Well, obviously you wouldn't mind if what you're saying is true. Of course I wouldn't mind. It's past the lavatories down the corridor, but you won't find any drugs in there or alcohol.
Whether I find alcohol at Atlas or not, it probably isn't particularly relevant. But it's worth a look anyway. Niin. Joo. Mutta pakostihan sieltä pakko löytyy vittu jotain viinaa tai jotain saatana, koska se yksi ryppäsi sitä vitun viskiä siellä. Se on kyllä ihan totta muuten. Onks tossa? Joo. Voi olla, että tähän tarvii ehkä vielä lisää jotain paskaa vielä, että seuraavalle. Be back later on, if that's okay. Täällä varmaan kaiken näköistä paskaa löytyy. I get the feeling I might be seeing a lot of Paul tonight. Okei, no tossa oli vinkki, että sinne pitää mennä vielä useampaa kertaa, kun sanoo, että... Niin. Ei muuta kuin go down, sinne vittu ihan alas saatana, sinne vaan vittu. Ei ollut mitään tälläkään kertaa. Joo. Saatiinko me tuolta jotain lisää? Joo, sitten kannabiksesta puhuu se yksi, että se kasvattaa sitä. Niin. Vähän jotenkin hölmöistä ei yhtäkkiä ilmestyä sitten tai... Niin. Sehän oli vaan epäily kyllä, ettei se niinku varmaan. Niin, no, ainakaan nopea tsekkaamassa, kun ei ainakaan tarvitse miettiä, käydä miettimään, että olisi jotain. Couple more questions, if that's okay? Joo, ei ollut mitään. Okay, that's it for now. Thank you. Okei. Kyllä se oikein meni tonne ja lähti vaan menemään. Mä kävin ommurottaa ja... Joo, eli tuolta ei saanut niinku mitään niinku enempää, että No. Head right up to the West Street. West Street. Go behind Brendan house. No se vitu autotalli, jos nyt auki. Se meni nyt sinne talon taakse. Few more questions, please. Mihin mä menin? Se meni tänne talon sisälle. Oho. Se meni sinne talon taakse. Thank you. Probably be back Se later. autotalli ehkä auki, ehkä. Siinä on auto. Random. Hetkinen. Auto on tossa, mutta siis... Eihän me olla oltu täällä Brandon Housessa. Niin kun toi on niitten... Toi on you a couple on niitten things, please. kämppä. Se ei ollut kotona silloin. Nyt me päästään. Aika niin me vaan päästään tänne niitten kämppään. Niin. Joo, se hämäs vaan mua, että niin nyt se auto on vaan siinä. Juu. Ja se auto tuli sinne, kun toi se... No en mä tiedä millä helvetillä tää inspektori ja toi Ryan tuli tänne, mut sillä vissi tuolla Paulilla oli sen... Thank you. Ai niin totta kun me niin oltiin äsken tässä, niin vittu. Mä se, joo, kyllä. Head right back to the center. Jään tuolla No pubin sisällähän nyt voi olla jotain... Ai niin totta, joo, nyt aika meni eteenpäin. No eipä oo. Ois voinut olla.
Siinä ei olisi mitään uusia itemeet näyttäisi sille. Ei oo, kato. Baarin taakke voi mennä ainakin ihmettä. Eiku hetkinen. Onko se tätä näytetty? Mitä me näytettiin sille. Se paukkuu se alempaa helvettiä. Eikö niin oli, joo, niin olikin. Puvin taakke. Ei saata. Ei sit menty pupin taakke. Tällähän sinne pääsee nopeasti. Jos sinne nyt olisi ilmestynyt jotain jännittävää, mutta tuskin voi. Kai näissä nyt kannattaa, kun näihin on välillä ilmestynyt jotain, niin kai näissä kannattaa käydä. Valmitti. Nyt on ne ehkä tarvii olla se taskulamppu. Niin, varmaan kun se sanoo siinä, että selvästi että liian pimeätä nähdä sinne. Niin. Go right. Kai kannattaa tuolla continue vittu penesreikää ja ei oo kukaan vetämässä Tinderiä siellä. Nyt, niin, teen tuolla. Noille me ollaan näytetty jo. Jos niihin ei vaan tullut jotain oikealle. Täällä on aina niitä ihmisiä ollut, vittu mä en nyt ollut. Go ahead into the woods. Siitä on noin. Ja oikealle. Kettyyn. Ja oikealle. Ja oikealle. Ja oikealle. Ja oikealle. Ja samalla nyt voidaan... Hetkinen. Tää näyttää vähän erilaiset nyt. Tullaan vähän eri kulmasta. Enter Atlas Ground. Niin me ei ole tultu ikinä tosta suunnasta tonne Niin. Atlakselle näköön. So the kitchen must be down the corridor there if what Paul said is true. Interesting. Well, there's a TV right there with a DVD player. I don't think anyone will mind if I have a quick look at this. XXX. Pornolevy. Näet tuleeko YouTubeen Twitchiin bännit nyt seuraavasta. Niin tässä on DVD-paile. Niin sä laitat sen. Try using these. Miksi tuolla on 2 lompakkoa samasta takista? Jaa. Siis, Well, that was odd. Looked like someone pickpocketing, but why make a video of it? Niin, ja siinä on 2 lompakkoa. Ja kenen nahkatakki toi oli ja mitä helvettiä. Koska tossa voi nyt tulla se ajokortti ehkä Joo, mä mietin just, että onks tää nyt, että sen ajokortin voi yhdistää tähän jotenkin. Eiks täällä käy... Tässä on erilaisia DVD:tä. Joka tulee vähän Atlas DVD:t kanssa. Freedom, true freedom, means freedom from many vices that society had traditionally believed to be virtues. Self-criticism, self-doubt, guilt. Ladies and gentlemen, these are not virtues. These are sins. Born of a fake morality implanted deep within our minds and collective consciousness by governments and religions through the ages with the sole purpose of preventing the masses, stopping us from achieving the same success, happiness and freedom enjoyed by those at the very pinnacle of society. I'm going to show you
that common morality is nothing more than the cynical creation of an elite desperate to stay in power. An elite hell-bent on preventing you from reaching your full potential by making you feel guilty for pursuing success. But the good news is that you can take back control. You can become the success you deserve to be. Atlas will give you a unique and powerful advantage. Life in all its technicolor glory can be yours. All that you have to do is to stay, embrace it, enjoy it, and learn to love your ambition. Welcome to Atlas. Semmonen Kunnon New World Order sekoilut sieltä. Pitäisikö Pickpocketin video katsoa nyt vielä uudelleen? Onko olet kokeilla vielä jotain muita videoita? Se vetää aivan saman videon vissiin sieltä. Kun silloin kuitenkin voisi kuvitella, että sillä on ainakin joku merkitys sillä. No, näkeekö sen täältä niinku uudestaan? Ei. Mutta sä voit työntää se siihen saatana tuossa. Eikö niin, totta, mä voin työntää se paatona, kun se on itse mitä voi käyttää. Aha. Eikö tää muka näyttää täällä? Niin se on varmaan joku toinen. Sen nimi. No mitä helvettiä? Ei sitä oo täällä. No sitten se yli vaan what's a DVD. Se on joku lappu. Se on lompakko. Siinä on sellainen. Näyttää naiselliselta lompakoita enemmän. Mikä ruseksi. Aika miehiset kädet. Tuolla on lompakko. Niin otettiin 2 lompakkoa sen suhteen. Samasta takista aika outoa. Joo. Saatiinko me tuolla jotain? Niin no saatiin se DVD, mitä voi nyt näyttää. Pitäisikö nyt käydä täällä kattoo ne muut huoneet? Eikös täältä se... Eikö tän pitäis nyt olla alkanut tän? Let yourself go. Feel your soul lifting. Then wait for the moment to break free. Then break free. Excellent, Hannah. Well, Could you come back later, please? what's going on here? Please, leave. Sorry, Ryan, there's a few more questions I have to ask you yet, and time's ticking by. Leave. Okay. Okei. Onko se jäänyt katsomaan, että mitä täällä? Sitä paitsi tuohon sanoa, että tää voi osallistua tuohon kyyläämään tätä vitosysteemiä. Movie. What on earth was that about? Looked like they were burning woolen dolls. A woolen doll burning ceremony. What a very odd course this is. No, täältä onkin doori. Mä nyt se voi vaan koputtamaan, että se voisi nyt mennä sisälle ja tutkia sitä, kun se on tuolla toisessa paikassa. Muuten tuli vaan mieleen, että näkyykö tossa, kun sä olit siinä asetusmenussa? Täällä. Kun ne on mennyt vihreäksi, noin mitä mä oon sanonut oikein. Niin, niin tästä ne vissiin tiedetään, että kuinka paljon näitä on niinku silleen jäljellä. Ehkä.
Mä en oikein tiedä. Eikö ei tiedä, niitä tulee vaan lisää. Mä en tiedä mihin toi niinku viittaa. Ei kun ne on vaan replay-skenessä ja sit kun on saanut, niin niitä skenejä voi katsoa jo. Mä vaan tiedän, että miksi niistä osa on sinisellä ja osa vihreällä. On ihan hyvä, että tää peli jos siinä sanotaan vähän hämää tässä, että ei oikein on tosiaan pysty päättelemään, että miksi ne... Nyt tulee joku. Oho. Tää on autona vai? Juu. No niin, no sit pitää mennä sinne. Kun mennään Audille. Se pitäisi tulla aika selkeä. Missä päin maailmassa? Oliko se jossain täällä? Joo, just siinä. No niin, siinähän lukee Ryan Brand. Go down behind. Sitten käydään vittu vaan, mennään toisen pihaan ja mennään toiseen autoon ihan vittu. Ja mutta ei se... Aha. Tarvitsisi ehkä joku etsintäluvan varmaan tähän. Ehkä. Tai ehkä ei. So, those are Ryan's guitars, kept in a garage. Not really the best place to keep them. Se oli nyt mistä voin tunne enempää niinku kattoo? Collection of quittas belong to Ryan was seen in the garage. Luulisin, että se nyt tossa tonkin, jos se vähän niinku... Niin, no toisaalta ei se mitään etsintälupaa, niin se vaan kävi kyydämässä mitä siellä. Käydään, pitää nyt käydä kyselemään näistä, että on nyt se DVD sun mukaan. Niin ja niistä kitaroista, koska kuitenkin sen vaimo tää Rebekka. A few more questions, if you don't mind. Toikin tuli tähän, joo. Do you know anything about this? No, sorry. Ask Ryan. Ja kun näyttää tätä poltettua levyä, missä lukee vaan XX, niin se on jotain sen pornokokoelmasta. What do you know about doll burning at Atlas? Only that it's part of the course. I'm not entirely sure what they're for, but I made dozens for him. You made them? Oh, Ryan can't make anything. He's practically dyspraxic. Mikä meinaa dyspraxic? Kai se meinaa jotain, että se on niin saatana... Kädet. Se joku saa, niin... Niin, käsi. Niin sormia tai jotain tollasta. Mä niinku käsitin sen. Ryan Guitar Collection. Does Ryan play the guitar? He tries. He does keep wasting money on them, though. I think he believes if he buys the right one, he'll suddenly turn into Jimi Hendrix. It's sad, really. I just let him play in his room. As long as he plays in there, I don't mind. Joo, ei tossa nyt taida. That's all for the moment, thank you. Muutako sitten kyselemään vaan lisää tyhmiä. Että ne oppee farmille sitten on väärä kohta. A few more questions, if you don't mind. Seen this before? No, what is it? Do you recognize it? No. Should I? What do you know about doll burning? Doll burning? What sort of doll burning? It doesn't mean anything to you. No. Should it? No, that's okay. Pystyis tässä muuten nyt yhdistää sitä, että toi sanoi, että se ei tiedä mitään Atlaksesta, mutta niin... Ne on sama asia kuitenkin. Ei kai. Okei, tää ei voi tietää mitään. Jep. Never heard. Ei meillä mä mietin vaan, että pystyis tässä, missä se third eye on. Niin, että antoi sen okei jostain. Be back later on, if that's okay. Josta ei voi yhdistää mitenkään tuohon. Joo. Jahas sitten. Simone ja Emma luokka varmaan. Joo, ei käytykään hetkeä täällä koputtelemassa ikkunoita. A couple more questions, if that's okay.
Have you seen this before? No. Don't think so. Toi näyttää hirveän vakuuttavalta. Salee kurettaa taas. What do you know about doll burning? Doll burning, I think it was something that they did on the course. Simon mentioned it. Oh, they didn't do that when you were there? No. What do you know about Ryan's guitar collection? I know he plays, because he tried to buy one off me. Do you play? I used to. I used to be in a band, but I was a singer as well, so I got away with it. Singer as well? Yeah, I used to sing in a band every night. But sometimes it was in a pub, but usually at Rebecca's. What was that called? It was called Blackstone. No, yeah. And this guy from a record company once came to see us, and he said the band was rubbish, but that I was good. So after that, I don't think they liked me much, and then we broke up after college. Got high talent. Mutta huomannut, että Liami soitti vitosin bändissä. Vaikka tässä on niinku ihan helvetisti tätä dialogia, niin jotenkin tässä muistaa paremmin, mitä nämä on sanonut. Niin. Verrattuna niihin edellisiin, mä en tiedä miksi, mutta jotenkin tässä vaan muistaa nämä paremmin. Mä en tiedä, varmaan sitten on puhuttu tai jotain. Niin. Mut Liam tosiaan soitti tossa bändissä. Ja mitä tää sanoo Liam? Niin, totta. Mitä tää on sanonut Liamista? Joo, sitä pitää nyt, Liam's dead. Did it know? No niin. Did it know? Joo, no niin, tää on ihan selkeä homma. Used to sing in a Bob band called Blackstone. Tuo on ihan selkeä homma. Ei saa. That band you sang in, Blackstone. Who else was in the band? Just a few people from college. Including Liam? Yeah. Why did you say you didn't know him? No, it's not that. I just thought you meant that I didn't know about his suicide. Did you? No, I was away on holiday. When he died? Yeah, I only knew him through the band. She definitely knows more than she's saying. She was in a band with Liam, but didn't know about his problem? I'm not sure I believe you, Emma. Yep. Ei, se oli lomalla. Mulla ei mitään muuta varmaan vanhaakaan tuolla, mikä auttaisi tästä niin, nyt aikaa mieleen. Niitä on laajemmin kuolemaan liittyneitä, ei olla mitään. Ainakaan ei tule heti mieleen. Osaako tuo Simon sit sanoa jotain enemmän? Thank you. Probably be back later. What do you know about Ryan's guitar collection? Not a whole lot. I know he brought a guitar to one of the groups once, at the end of one of the stages. That's the only time I've seen him with a guitar. What do you know about doll burning? Not on the course. It's a ritual thing. It's getting rid of things that you don't need. Throw it into the fire. And that's a good thing? Well, yeah, it helps you getting rid of things you don't need, so you can move on and take control again. So what are the masks for? They're just to help you get into the right frame of mind. Just get you into the zone, help with the trance. A trance? Yeah. It's like self-hypnosis. We do it on the course sometimes. It's just to help you get into the right frame of mind, So you hypnotise yourself? How do you do that? Just stare into a mirror and chant something, just say the same thing over and over again. Or you could just close your eyes and put yourself into a trance. Some people can do that. And that's safe? Well, yeah. Hypnosis doesn't work the way that most people think it does. You can't just be hypnotised if you don't want to be hypnotised. But you can learn to hypnotise yourself. What did you say it was called? Auto-hypnosis? Self-hypnosis, auto-hypnosis, same thing really. I think Simon was a bit too quick to play down the role of auto-hypnosis on the course. I'll have to ask around about this. DVDt et ole vissiin näyttänyt sillä vielä. Totta, joo, ja sitten
Mulle tuli mieleen tää, että se puhuu siitä peilistä. Ja tää tietää tästä. Okei, sitä ei oo mitään. Joo, ettei voi niinku. Niin, mutta ei voi yhdistää sitä siihen peiliistä, mitä sä äsken sanoit. Ja sitä DVD, joo. Have you seen this before? No. No, sorry. Okei. No nyt ei voi suoraan yhdistää Atlakseen millään tavalla DVDtä. Yeah. Do not move muuten lukee tuossa DVD-alapuolella. Jep. Sitten that's it for the time being, thank you. Mennään varmaan sille helpitun kyrpänaamalle puhumaan. Niin, tiedä vaikka James tietäisi tosta perkeleen hypnoosihommasta jotain, kun se on tuollainen Seiko Boltsi-tyyppi muutenkin. A few more questions, please. Thank you. Täällä on aika paljon täällä näitä. Seen this before? The writing looks familiar, but no. No vittu, kenen kirjoitus saatana on? Writings looks familiar. What can you tell me about doll burning at Atlas? Not very much. It's one of Ryan's ideas. My son is under the illusion that he's a genius. Does Ryan play the guitar? Ryan? Ryan couldn't get a tune out of a radio. He's tone deaf. Okay, so he's never tried to go professional? If he did try, it was never gonna happen. Okay. Miksi toi Ryan couldn't have become professional? Eihän tossa missään vaiheessa viitattu, että se olisi ikinä niinku yrittänyt edes soittaa silleen. No. Can you tell me more about the auto-hypnosis techniques used on the course? We don't use hypnosis on the course. Not at all? Not anymore. So, how was it used? Hypnosis is probably the wrong word, Inspector. It's nothing to do with the trances or things like that. It was meant to force... to help students. Did you force them? You can't force anybody into being hypnotized. You have to want to be hypnotized. It's not something out of your control. You can't be hurt or damaged in any way by hypnosis. So you've never put pressure on students to enter into hypnosis? It would be impossible to do so. Niin, siellä striimiin kuuluu se vissiin naputus. Se on joku kolina, Joo, ja se kuuluu, tässä on tästä pelistä. Se kuuluu vaan tässä skenessä. Oi joo. Joku Sami sanoi joo, kun ei se kuulu Discordissa. Niin... Joo, se kuuluu tässä. Mä en kuule sitäkään. Joo, mä kuulen sen. Se kuuluu tässä huoneessa, se katossa. Tai joku helvetin kello tai joku, mikä tuolla kolahtaa. Se vaan kuulostaa siltä, että se kuuluisi niinku ulkopuolelta, mutta... Onko tossa jotain, että ne on sanonut... Mitä se siis hypnoosista nyt? Että ketään ei voi niinku pakottaa siihen. Mä mietin, kun se niin paljon takertui siihen, niin onko täällä jossain mainittu, että hypnoosista jotain muuta. Pystytään taas kyselemään nimittäin tästä Atlas-autohypnoosista nyt. Niin ja se voi olla, että se vitun systeemi on mennyt ohi, että sille pystyy puhumaan sille Ryanillekin. Juu, mä veikkaan, että siihen pitää vaan saada aikaa kyllä kuulumaan ennen kuin siihen pystyy. Thank you. Probably be back later. Saatko kysyä tuosta autohypnoosiksesta? Ja myös kun meikäläisen betti, että se on se hei, niin... Sinne mä olen tästä menossakin ensin.
ask you a couple more things, please? Ever heard of auto-hypnosis, James? Self-hypnosis? Yeah? And what do you know about it? It's another name for scrying. Some people call it auto-hypnosis, I call it scrying. Right. So you're saying scrying is just self-hypnosis? Scrying? You could scry on anything. I don't use a mirror. I can scry watching the clouds. Maybe the water on a lake in the moonlight. And when you're watching the water, what happens? Do you go into a trance? You lose yourself in your unconscious. You go deeper and deeper. You swim around. Try not to go too deep. Because if you go too deep, you start drowning. And you get dragged down to the bottom. As long as you stay swimming, come to the surface again. Then you wake up and see the world as it really is. It's like a journey to a place people talk about, but no one's ever seen. You're thinking about Kate, aren't you? What makes you say that? She bought a mirror. Sold her one last year. Okei, no nyt Was she into using mirrors like that? No idea. But she bought one. Right. Eli se on niinku periaatteessa niinku mirror of self-hypnosis niinku toisin sanottuna. Täällähän on nyt ristiriitaisuus, että Salt Scrying Mirror Gate fine last year. Sitten täällähän se sanoo, että didn't socialize with her. Kyllä. Okei, se ei sitten ilmeisesti lasketa siihen. Mutta can't remember the last time he saw me. Tässä on okei, se on järkevämpi laittaa tuohon. Joo. Niin. No mitä helvettiä. Mutta se sanoi, että se ei muista milloin, niin ei toi välttämättä ole se viimeisin kerta, kun se on nähnyt sen. Kyllä ne olisi ollut niinku järkeä. Kyllä nyt vielä toisinpäin saatana, niin jos se on samaisysteemi taas vittu. Joo, voi olla kyllä, että se menee niinku näin. Tai että se olisi järkevämpikin näin päin. No ei vittu. Okei. Perkele. No, mutta tolla ehkä voi saada sieltä Emmalta vielä jotain ulos kans ehkä. Jos sieltä kysyy tosta autohypnoosista. Katon tuolta. Mikä hoke vettä? Joo. Jesus Bonvey, joo. That's all for the moment. Thank you. Just a few more questions, if you don't mind. Voi
Mä kysyt siltä. Do you know what auto-hypnosis is? It's some type of self-hypnosis, isn't it? Yeah. Have you ever tried it? No, I haven't. But I think Kate was into it. She learned it from when she went to Atlas. And what did she tell you about it? Not a lot, really. I think it helped her. I think she used it as a sort of self-meditation. No, mutta tuossahan puhuu nyt paskaa, kun se oli sen Katein kanssa kokeili sitä. Siis Crying. Niin, koska tämähän kertoi siinä, että miten se toimii. Jep. Tämähän kertoo alun perin sen, miten tää... Vittu tää Emma on kyllä paskaa kyllä niin helvetisti. Jep. Demonstrated. How to use mirror. Ja sitten täältä... Jep. Bingo. No ei mitään. Ei olla. Niin, sitä ei voi suoraan yhdistää tohon. Paitsi, että lähes sitten toisinpäin. No. James was selling last Friday. Koska sehän nosti sen vuosi. Sanoks tää sitä? Joo. Hyppäsin mirriin. Last Friday. Niin. James sanoi sen, mutta... Tää ei oo sanonut, että se olisi... Ois kyllä ollut ihan hyvä käyttää, että toi peilit on niinku make sense, mut sitten niin. Ilmeisesti sitä ei voi niinku suoraan käyttää sit siihen. Sehän sanoi, että se toimii sillä, että sä näet niinku pystyt puhumaan kuolleille ihmisille, että se periaatteessa tarkoitti ihan eri asiaa sillä toisaalta. Että... Niin. Be back later on, if that's okay. Kun sä sanoit, että sä katot siihen, niin sä voit puhua kuolleiden ihmisten kanssa, eikä puhunut mistään hypnoosista. Simon told Jenks about that. What? Niin Simon. Eikö niin Simoni puhuu tästä, niin jo totta. Nyt meillä on taas vissiin pien umpikuja tässä. Jep, eikö se seminaari on loppunut sieltä vitu? Okay, that's it for now. Thank you. Eikä se ovi ole vaan kiinni, että sinne ei pääse. Okei, mä tsekkaan. The DVD! That's all they took. It must have been deliberate. Someone clearly wanted that back. Nice and helpful of them to leave a piece of evidence behind, though. No niin. Tää on se kauppa, missä se on käynyt se Raivan. What cost was used during the marking? Toi näytti vähän siltä tyypiltä, joka teki niitä carvingeja sit puhuu. Joo, mä menisin sanoa jo, että se on se sama tyyppi, mutta mä oon ihan varma, onko se. Varmaan merkki mennä tänne näin. Tonne ees voi mennä. Niin. No, sitten varmaan mennään näyttelemään tätä pussia. Nyt, varmaan kannattaa kävellä nyt varmaan taas sitten ihan suosiolla vittu. Varmaan jotain vittu. Clearingilla. Ja vasemmalle. Vasemmalle. Ja jetillä käytiin. Joo. Kyllä. Ja kontinuittu. Eikö vaan vittu oli väärä. Ja oikealle. Ei Jacksonille mitään.
Ilmaisen. No voi sitä pusseille käydä näyttää noille saman tien. Ask about a few more things, please. Se on hyvä, kun se olisi Sivan muovipussi. Do you know the shop? Have you used it? No, but I know where it is. Oh, no niin, nyt tietää. Niin ei voida kertoa, missä se on. Thank you. Probably be back later. Seen this? You know the shop? Yeah, I know the shop. I hired something from them last year, I think. This is for a party, I assume. Yeah, something like that. Yeah, something like that. Customs. Thank you. Probably be back later. Maybe. Continue. Ei, kun Codor. Ja tästä ne Codor. On pääty täällä nyt on. Ja mitään. Kerran Pekalle vähän kangaskassia. Couple more questions, if that's okay. Have you seen this before anywhere? Well, I know the shop, costume shop just outside the village. Ever used it? Not personally, but I think Ryan might have. Mullakin on vähän sellainen pieni huntsi, kun se Paija sanoi, että se on käyttänyt kauppaa. Joo. That's all for the moment, thank you. Baari sen verran vielä käy asiakkaille. Kauhean puheensorina täältä kyllä kukaan kuuluu, mutta ketään enää missä. Ehkä tässä loppuratkaisu on, että Jenks on vaan vittu skitsofreenikko, jota kuulee ääniä päästä ja kuvittelee kaikesta. Se on vaan pyöreä huoneessa lopussa. Few more questions, please. Have you seen this before? No, I don't think so. You don't recognise the shop? No. No niin, no tästä Is there someone else who works at Atlas? Someone who may have been there tonight? No. There's a cleaner. Comes at strange times, but then he's a strange boy. Work experience. As a cleaner? Well, we did try him in accounts, but it didn't work out. No tämähän nyt on ihan selvä. Joo. Mistä tää löytyy tää? Sitä se on sen maskis. Sen maski. Joo, täältä. Joo. Jep, siitä. Tinkstä. Joo. Aha. Do you visit Monarch Costumes a lot? No. I used to go in there occasionally. Why? But you do know the shop? Yes, of course I do. You see, Paul, I thought you said you didn't know where this bag was from. Well, maybe I do. This was used to put over my head, Paul, by a mugger. Would you like to tell me something? Are you suggesting that I had something to do with your mugging? Did you? You really ask the most ridiculous questions. Of course I didn't. So why did you lie about the shop? Well, I didn't have anything to do with your mugging, Inspector, but I might know somebody who did. Go on. Did Ryan mention Jason to you as a cleaner? Unfortunately, Ryan at some point told Jason that the DVD mustn't be removed from the site. So, when he saw you take it, he simply thought that he was doing us a favour by, getting it back. He isn't exactly what you'd call one of Darwin's best examples. So what's on the DVD that's so special? All right, it was something I did myself, a little stunt I pulled to amuse the students. What kind of stunt? I pretended to steal from the students. I emphasise the word pretended. The students knew all about it afterwards. Everything was above board. Steal from students? Why? We were doing a piece about pushing the limit, so I decided I would show them how it was done. Oh, don't look so serious, Inspector. I returned everybody's things immediately afterwards. No harm done. And when was this?
Last year sometime. At Third Eye or Atlas? Third Eye, I think. And this was before or after Liam died? Well, since you'll probably find out anyway, it happened to be on the night that Liam died, as it happens. Before you ask. No. I didn't steal from him. Sanoiko se jossain, että se oli kotonaan? Do you think it's a good idea to encourage students to steal, Paul? I wasn't encouraging students to steal. Policemen are so literal. Life is shades of grey, Inspector. Much as the Force might like it, it doesn't divide neatly into blacks and whites. Now, if you don't mind, you're going to have to excuse me for a moment. You know where the door is. Ei sitäpä se kysymäänkään siitä nyt. I see he was quick enough to claim he didn't steal from Liam. What kind of stunt was that anyway? And Liam dying later the same night? It's just all a bit too suspicious. On tää Liam's Death. Sitten katsotaan. Paulin. This Lion was bright, confident, didn't she? Se oli Atlaksessa, kun kuoli. Okei, eli siinä ei ollut mitään ristiriitausta sen kanssa. No niin, nyt tuli sitten taas uusi. Sitten vaan. Miksi mä voin mennä tonne? Mitä oot siinä? Ei vaan piti mennä tohon. Mä oon huppista äärä. Ask you a couple more things, please. Jay will not know anything about... No niin, no totta. Be back later on, if that's okay. Mistä se tosta nyt tietäis mitään? Jotenkin siinä on aika monen ristiriita sitten, jos se tietäis sitten jotain toisaalta. Jep. Teetäkään ehkä voi tietää, mutta tuskin. Vaikka nää kaikki on käydä läpi. Että... Niin. A few more questions, if you don't mind. Did you know about Paul's money stealing at Atlas? Are you talking about a particular incident or just in general? It's something he did on the course. Stunt. And what did he do exactly? Oh, well, he pretended to steal from the students. That doesn't ring a bell. Paul's stunts usually involve throwing fancy dress parties with scantily clad girls or women dressed as nurses. That's his usual fetish. When was the last party he threw? Sometime in the summer. I didn't stay long. No. Okei. Semmosia Thank you. Probably be back later. Että se oli jotain varten järjestyksessä. Juu, ja silti tuo Paul ei hirveästi tykkää tosta Simonista jostain syystä. Mutta onko se syy vaan se, että Simon on ton Emman kanssa yhdessä ja se haluaa mäkätä Emmaa? A few more questions, if you don't mind. What do you know about Paul stealing money from students? Part of a stunt or something? What, did he do that? I've never heard about anything like that. No, it might be part of the risk-taking thing, though. Explain that. Well, it's part of the course. You have to do something dangerous or risky, something you wouldn't normally do. Something dangerous? Well, not dangerous, just risky. Like saying something you wouldn't normally say to someone, or doing something unusual. Like stealing from other students? Well, we didn't do anything like that, but you have to tell everyone at the end of the course anyway. And you're not allowed to do anything that would hurt or offend anyone, or you're not allowed to do anything really bad. It's all pretend, really. It seems a bit odd for a business course. It works, though. Ei totakaan voi yhdistää siihen.
Tietääköhän Emma jotain järkevää? That's it for the time being, thank you. What do you know about Paul Rand? Paul the Slime. You've obviously met him then. Yes, I have. What do you know about him committing a fake theft during one of the courses? What, about him going through people's bags? Yeah, he tried that thing on me as well, weirdo. So you were at Third Eye? Yes. Yes, I went there for a few months after college and I left because I hated it. And I didn't know Atlas was the same thing. I went with Simon. To Simon? No. I didn't want to burst his bubble, so I didn't say anything. So he doesn't know you went to Third Eye? No. Ah! So is that where you met Ryan as well? Yep. Right. What didn't you like about the course? Well, it was stupid. They just made you do things to other people and be abusive just to prove that you could, and I absolutely hated it. What sort of things? Oh, just stupid things. Nasty things to prove that you could do it. It was about not feeling guilty. And it was horrible. That's why I left. And is Simon doing all of this stuff now? No, I think they had to stop because it was just getting ridiculous. I think somebody got arrested or something. Very interesting. Okay. Tässä nyt voi olla taas sitten jotain systeemi. Was at the open bullet. Niin olikohan tää sen DVD nyt niinku tän lompakko kanssa. Mutta se on outo, kun ne on samassa takissa ne lompakot. Niin oli joo. The Lion Death was on holiday. No. Mitäs tää sanoo tosta Third Eye Flyerista muuten? Missä se on tuolla? Hetkinen. Näki sen Kollakessa niin, viime vuonna. Niin, no mutta joo, no. Ja niin... Joinettu, hei. Niin, mutta se näki sen siellä. Niin se silleen niinku... Niin, eihän se tarkoita sitä, että se olisi voinut liittyä sen jälkeen. Niin. Simon ei tiedä, että toi Emma oli siellä. Mitä Simon tietää tosta Emmasta? Ei oikeastaan mitään. Niin, ei oikeastaan vähän outo tää näitten systeemi niin muutenkin. Mutta kun tuo vitun Emma puhuu koko ajan paskaa, vittu tätäkään se ei kertonut, että se oli tossa taas valehellut koko ajan tai jättänyt asiat kertomatta. Mut sehän voi olla, että se niiden seminaari nyt on ohi, kun sille Thank soitettiin you. sille. Probably be back later. Niin totta, joo. Onnekaan ei pääse. Te nyt on taas tullut jotain vittu katskeneja tonne jonnekin vittu. Katsotaan pääseekö. Täällä ei oo mitään. Katsotaan pääseekö sisällä. Tonne kämppää ei pääse vissiin enää. Joo, ei pääse. Kämppää enää pääse enää sisään. Hei. Mene sinne alas nyt kattoo ihan huviksi. Täällä on missään kohtaa ollut mitään. Täällä ei missään kohtaa kyllä ollut yhtään mitään, eikä ole vieläkään. Joo. Hetkin, olas me tuolta, niin tosta ei voida kysyä tosta mitään. Niin me ollaan kaikilta kysytty vissiin, kelle voidaan puhua. No kaikista ollaan kysytty kaikkea. Nyt käyn testaa vielä tän, kun se puhelin soi. Mä en nyt varma katois, kun silloin tänne pitun pubiin sisälle, niin ei sinne nyt ole tullut mitään paskaa. Ei oo tullut. Käy ton baarin takana, mutta tuskin sielläkään mitään on. Ei tuskinpa siellä mitään, kun mä luulen, että siellä tarvii se itemin käyttää. Jep.
Kai se pitää se mettäreissu käydä heittää sieltä ihan ohi menne taas vaihteeksi. Ja vieläkin noin 2 tyyppiä tuolla. Jep. Right. Right, left. Ei tainnut olla mitään sellaista. Joo. Ei ollut mitään. Siellä keittiössä vissiin. Käydään täällä koridorissa nyt. Ja täällä ei oo mitään uutta, ei. Ei. Siellä greenhouse on nyt ainut paikka, missä meidän on käyty, niin sen jälkeen voi käydä kaikkialla, että meidän pitää vaan tietää jostain Siis tässä on nyt aika paljon porukkaa, mitkä nyt ei voi kuulustella sitä Paulia eikä Raija, niin... No ei. Eli se ristiriitaisuus pitää saada Emmasta, Simonista tai Epekasta tai tosta niin. Jamesista. No Jamesista tuskin on kyllä. Tai en mä tiedä. No kuinka mä nyt nää tälleen tarkkaan, nyt on pakkohan nää katsoa nyt tarkkaan läpi. Couple more questions, if that's okay. Mitäs oli tää hypnoosis-homma oli jännä ja... Return after leaving college. Simon doesn't know and went to third eye. Mitäs tää sanoi siitä Kateista siinä heti alkuun, että... Ei. Tuohon ei voida käyttää sitä peiliä tohon noin. Ja tää sanoo, että se tietää enemmän Lionista, mitä se kertoo. Ja milloin oli tavannut ton Simonin kanssa? Simonin kanssa. Niin, se oli vasta vähän aikaa sitten, ne ei ollut vissiin hirveän kauan ollut. Mites kaikki sit Liamista oli, kun se sanoi, ettei se tuntenut sitä ollenkaan, niin liittyykö tää vielä jotenkin Joo, siihen? me yhdistettiin siihen, että oli siinä samassa bändissä. Mut sitten siinä oli se, että tää epäilee, että tää niinku tää sanoi tää Jenksi, että niin varmasti tietää jotain muutakin. Mutta kyllä kuulostaa aika oudolta toi Was on Holiday Tonight, Liam Died on. Jep, mut sitä ei voi yhdistää mikään järkevää. Toi, että se ties ainoastaan sen. Niin, paitsi niin, kato kun se Paul oli koittanut pölliä, se oli pöllinyt tuoltakin tavaroita, niin jos se DVD oli sen tavaroista pöllitty, niin silloinhan se ei ollut lomalla, vaan se on ollut siellä tuolla meetingissä silloin. Do you catch my... Mä en oikein ihan... Siis, jos kun se oli samalta illalta se DVD kuvattu. Niin, no joo, kyllä. Niin jos
Ja tää on sanonut tää Emma, että se Paul koitti pöllikin siltä tavaroita. Niin. Elikkä jos Vastaan nyt tässä se niin. Se ehkä menee niin. Missä tuolla on se vitun menet siihen Liam Death. Was on holiday the night Liam died. Ja sitten Paul the Death stunt. Was at the third eye when Paul pulled the stunt. Ja toi stuntti Ai kun niin totta, koska se stuntti tehtiin silloin, kun niin kuin samana iltana, kun se kuoli. Joo, niin siinä no niin, hyvä. So, you witnessed Paul's money-stealing stunt, is that right? Yes. But you weren't there when Liam died? No. Don't quite understand that, you see, because Paul pulled the stunt on the same night. Liam died later that evening. I must have been mixed up. So you don't know anything about Liam's death, even though you were there on that night? No. Emma. I think you better explain, don't you? Well, it was the stupid course, wasn't it? Go on. Well, we were all told to do stupid things and then that thieving thing happened and so... Take a breath, Emma. Ja toi se sydänlompakko oli tuolla. Liam killed himself because of me. Why? Liam had a birthmark on the side of his face. And no one would mention anything, even though we all knew it was there. And they all thought it was ugly. So I thought I'd say something, and I even asked Paul if it was okay to say it. What did he say? He said he wouldn't mind. Then Liam killed himself. Liam's dead because of me. Ai niin sen takia, että se haukkuu jotain sanoa. Well, Emma, I'm quite sure you regret what you said, but I really don't think you caused Liam's death. There's always more to these things than meets the eye. It wasn't your fault. We can't tell Simon, please. Simon doesn't need to know. Don't worry. Thank you. Tää ei voi olla totta, mutta kertaakaan. Poor Emma. I suppose it's possible that what she said led to Liam's death, but I really doubt it. I blame the Rands before I blame her. Olisikohan tähän oikea aika lopettaa? Niin varmaan, niin kun vaihtaa tää kapteeni tai ja vaihtuu chapteri, niin tää voisi aikaa. Eikös melkein veli jatkaa vielä, mutta ehkä kannattaa jatkaa. Progress 48, puoleen väliin. Puoleen väliin näköjään päästä. Pitää vissiin tässä on load game. Ja kyllä vissiin seivaa automaattisesti, mutta... Semmosta.